didn't have you. Trapped. Stuck here with you for 500 years. Oh dear, it's learned to count. You got me a good lawyer. I would have split 400 years ago. Now listen, pal, I shouldn't come here to be insulted. Oh, well, where you usually go? I'd be a fire-breathing lizard. I'd be one-eyed flying wizard. You'd be nothing without me. You'd be extinct. You'd cease to be. I'm so tired of your nagging. And I'm so tired of your begging. Without me, you'd have no brain with which to think. I'd be walking with the dial. I had suffered the miles. I'd be driving like a little. Love this world without you in it. If I didn't have you, if I didn't have you, if I didn't have you, if I didn't have you. Yeah, yeah, yeah. This way, Fifty. Yeah, yeah, no, yeah. This way, Twinkle Toes. Life could be so sweet if these were both my feet. Or what I'd do if I didn't have you. Or what I'd do if I didn't have you. Pitääkö mielessä isoja asioita? Minusta tulee maan johtaja. Tervetuloa striimiin! Mitäs teille? Voisi ottaa muuten facecamin päälle, koska mä voin lulla XD. Hue! Hei! Kaikki valmiina maailman loppuun. Minkä takia pitää maailman loppuun valmistautua? Ei meillä ole vielä ihan kaikki kuolemassa. Laitetaan taas vähän peliääniä pienemmälle, kun ne on vähän turhan kovalla. Friend request received! I got a new friend! I'm gonna add someone. I have two friend requests. Yay, it's Fermi. I'm gonna add Fermi. Let's see, there we go. Ja sit meillä on Panda. No, lisätään nyt Pandakin, vaikka hän ei nyt Animal Crossingia pelaakaan. Tää on niin ärsyttävää, kun se jättää silti noin, että kun jos tulee uusia kavereita, niin se lisää ne tänne näin. Ne pitää käydä kattoo, että ne niinku lähtee pois noin. Miu! Kun sit se ärsyttävästi tiluttaa tuolla yläkulmassa. Otetaan vähän
vähän teetä. Mulla on tässä vähän teetä tuloillaan, niin koska se kohta jo on hyvä aikaa hautunut kuitenkin. Ties lähdetään pelaamaan vähän Animal Crossingua. Isää pelaa tapansa mukaan viskilasi kädessä, että siis tää on nyt niinku virallista Korppilannin lorea, että Isabella on alkoholisti. Isabellella on niinku kasvava alkoholiongelma, tai Isabellellä. Sillä on koko ajan pahentuva alkoholiongelma, siksi sillä on viskiä töissä. Saadaan hyvin pampua. Saatiinko me uusi bambu-resepti? Sainko minä? Mulle taas. Joku soittaa! Mitä soi puhelimesta? Tomi soittaa. 23 tonnia! Noin. Ja sit tsekataan. Täällä ei oo mitään. Onko täällä mitään? Täällä ei oo mitään. Onko mulla ketään onlineissa? Piti tapoi online-lista. No one. Skydori kävi tässä eilen illalla mun saarella. Utility sinkki ja KK paraati. Mä käyn vielä... What? Mikä on mitään muu? Mileage Program. Okei, kiitos. Pitääkö rahapuu aina istuttaa uudelleen? Johanna, rahapuut tuottaa vaan kerran sen rahan, mikä siitä tulee. Ja sitten se sit tulee tavallinen puu sen jälkeen. Mä sain vittu altaan! Boggers! I got an allas! Vittu uima allas. Mun pitää tehdä sille joku paikka tänne. Vittu pitää tehdä uima-altaalle paikka tänne. Muuten tossa... Ennen kuin striimi alkoi, niin Broken Lazy followas. Kiitoksia kovasti siitä, että tiputtelit vähän followia tänne. Arvostan. Rekisteröidään tänne nyt tää KK Parade. Minkäslainen tää on? Mä vihaan tätä. Tää KK Soul on varmaan niinku ainoa, mitä mä tuun ikinä käyttää, koska se on vaan, se on paras. Jonttu tuli sieltä, moi. Ihme kasvi on allas. Ja hei Arderionille ja... Jotenkin tuli ostettua tänään New Horizons. No niin, Leisi, kiva. Mukava kuulla, että oot sen ottanut. Täällä on kivi, mistä minä en pidä. Se pitää ottaa pois, se ei sovi tänne. Olen rasisti myös kiviä kohtaan, kuten näette. Musta tuntuu, että mä en saa tästä edes niinku kaikkia näitä resursseja pois, koska tossa on noita kukkia ympärillä. Mä otan tästä nyt nämä 5 osaa ja sitten minä hävitän tämän kiveen tästä. Vai saanko mä tästä kaikki? En saa, noni. Mä tarvin vaan jotain mahaan täytettä, että mä saan ton rikki ton kiven. Katsotaas tuolta noin, ja tuolta noin. Tämä on kivet mukaan. Tämän kiven mä otan tästä kyllä ihan pois, että mä en anna sen tähän jäädä, että se on Se on kyllä jännä, miten tässä pelissä näitä kiviä vaan tulee tyhjästä. No mitä ninnikkä? Joo! Kuultiin. Joo, Tuolla oli persikkapuu. Mun ei tarvitse käydä varastosta hakea ruokaa, kun mä voin vaan ottaa tämän persikkapuun niinku sisällön tästä. Mutta mitäs Jejemi voi? Jejemi voi jonttu hyvin. Me pelattiin tossa just sanotaan noin 20 minuuttia sitten, tai noin puoli tuntia sitten vedettiin toi meidän tämän päivän Open Division. Nyt on toiseksi viimeinen viikonloppu tossa Overwatch Open Divisionissa, niin Vedettiin se matsi, vihu oli niinkun joku plattutiimi. Ja mehän ollaan siis niinkun skrimattu loadia
kautta masteritiimejä vastaan. Ja meillä oli tänään kaksi varaa pelaajaa, koska tota, meidän toinen hiileri oli, sillä oli muuta menoa ja meidän toinen depsi ei näyttäytynyt, niin me jouduttiin homma kaksi varaa pelaajaa ja me silti, siis me vittu rullattiin vihut ihan täysin, niin kuin enempää kehumatta. Tää muuten, mulla on kivisilta. Mulla oli mä en ollut muistaakseni maksanut tästä koko erää, mut mulla on jotenkin semmonen fiilis, että Skyduri kun kävi eilen tällä saarella, niin se oli lahjoittanut tähän kaikki tota, loput rahat, mitä tartti tän rakentamiseen. Tai sit mä olin oikeesti maksanut tän loppuun, mut mä en vaan ite muista. Mut meillä on nyt tästä tämmönen kiva silta, millä me voidaan mennä kattoo kengurumammaa. Tiedättekö, Ninnisousta puheen olle. Hei Ninni. Joo, moi. No niin. Mitä se meidän ninnikkä siinä? Tää on harvinaista ninnikontenttia, kun ei tarvitse maksaa tota. Tää ei tää nyt hirveen harvinaista nykyään, kun toi ninni tulee tohon mun viereen tohon tuolille, niin kun me joka striimis vähintään kerran tuut siihen. Niin, isi mussukka tulee siihen. Onko se isken pikku mussukka? Niin, siinä oot silleen, että no, mä oon tässä näin. Niin. JM who? Ninni plays here, JM who? Don't know that. Oh, ninni, that is the best cat streamer. Even better than Pipa. Mä haluaisin hommata Ninnille kyllä tänne semmoseen jonkun kiipeilypuun tai vastaan, missä sillä olisi semmonen ihan oma nukkumaslottikin, mihin se voisi mennä. Semmonen niinku, vähän niinku, just semmonen niinku pussin kaltainen, tai semmonen niinku, mikä on semmonen pehmeä, semmonen vähän niinku kuoppa. Niin semmonen olisi tosi kiva johonkin tähän lähelle, niin siihen voisi sit aina laittaa Ninnikämin tarvittais kans. Mut joo, oli tosiaan vähän sanotaan, että tänään kyllä rullattiin OODES. Me ollaan otettu niin monta viikonloppua ihan täysillä turpaan pienien virheiden takia, että nyt oli kyllä tosi virkistävää tappa, niin kuin päästä oikein kunnolla höykyttämään vihuja. Mene! Vittu! Aha, kissa lähti. Kissakin lähti. En mä nyt sille suuttunut, mutta tuo sarvikuono mä haluan, että se pysyy kaukana musta. Mutta mä otan tosta muomukkaan. Opin tänään itkemään tossa pelissä. Mäkin haluan oppia itkeä. Eiku mitä? No mä itken muutenkin joka päivä, niin sillä nyt niin väliä on. Mut mitäs sinä? Mitäs Lopetsi on tänne sopeutunut? Kevät Korppilandissa. Jii. Mou, my bra. Aa. Mä tykkään mun asukkaista, paitsi sarvikuonosta. Mä tykkään mun asukkaista, paitsi sarvikuonosta. Joo, ei tosiaan tota, tänään ei ollut muuten ihme. Mä, siis mulla oli herätys niinku 10 tiimoilla, mut mä löin torkku ja sit mä huomaan herääväni 12 aikaan. Silleen, voi vittu, mä oisin voinut tehdä vaikka mitä tässä ennen kuin mä tänään teen, ennen kuin tänään on OD-pelit enää, mut ei, sit se vaan jäi. Oh well, mitäs meidän bra, meidän Billy Boy? Hienoa. Ja Tamokin tulee sieltä, hei Tamo. Mä jätän nää hedelmät puihin, koska mä varmaan tänään avaan taas portit tänne saarelle. Niin voi sitten porukka tulla, että jos jotikulta puuttuu persikota, päärönöitä tai vastaavia, niin ne voi sitten tuota kerätä. Ja. Sitten tota, katsotaas täältä, aha. No niin. Aha. Mitäs tapahtuu? Nyt mä, ei oo nyt suru-uutisia, mutta joo. Ei. No hätä. Tietää mistä on kyse, mutta tota, en sen enempää aiheesta ruppee miettimään, kun sit puhuttiin eilen ummit ja lammit. Eilen puhuttiin jo ummit ja lammit, kun pelailtiin, niin en mä tänään jaksa ruveta siitä vääntämään mitään supervakavia keskusteluaiheita, kun en mä tiedä silleen. Nyt pidetään semmonen PM. Mitä on semmonen PMA-päivä? Pidetään semmonen positive mental attitude-päivä. Nyt vietetään aikaa täällä meidän Animal täällä Korppilandissa ja vähän ehkä muissakin paikoissa ja pidetään tämmönen kiva iltapäivä. Miten ois? Mä en oo syönyt tänään ja mun pitäisi tehdä ruokaa tänään, mutta
Mä voin aivan hyvin syö vaikka ruisleipää välissä, jos mulla iskee kovaa nälkä tai jotain. Hetkinen. Jos mä näen oikein, niin siellä lukee sold. Tuo mun valkkaama tontti on myyty. Kenelle se menee? Sit! No se meni nopeasti. Ei siinä. Täällä mulla kasvaa appelsiinipuut. Mä kasvatan tähän lopetsin pihalle, niin mä aion kasvattaa noita appelsiineja. Mä sain niitä tuolta Aleksin saarelta. Kävin eilen nyysimässä lulu. Katotaas näin ja mennään tänne. Aha, mä en pääse tosta pois. Tosta. Joo. Ai, kattokas mikä tuolla on. Olisiko se semmonen vanha kunnon rahapuu? Tai raha-aukko. Niin nyt kun mä No itse asiassa mä teen näin. Ja mä hautaan sen tohon paikkaan. Ja sit mä otan tän mukaan, koska mä haluan istuttaa tän muualle. Tai mä en halua, että se kasvaa tässä. Joo, käytän ton. Ja sitten mennään tänne päin. Tuolla kasvaa rikkaroja, pitäis varmaan siivota ne sieltä. Tähänkin on tullut kivi, niin otetaan tästä materiaalit pihalle. Mä tosiaan tein se, että mä varmaan ensin kaivan vaan materiaalit täältä. Semmoset materiaalit, mitä en halua välttämättä muiden käsiin päätyvän. Ja sitten sit mä avaan portit, että ihmiset pääsee tänne. Että ihmiset pääsee tänne. Tervetuloa kansalaiset! Tulkaa istumaan! Kiitos hostista Milo Boy. Mä syön ton mä hajotan ton kive. Noin. Ei mun pitänyt tehdä vaan näin päin. Mut hei, mitäs chatti? Mitä teille mitä te ootte tehnyt? Ootteko te tehnyt tän? Te ootte tehnyt varmaan jotain paljon järkevämpää ja jännittävämpää tänään kuin minä. Mä muun muassa röyhtäilen. Se ei oo ikinä ollut jännittävää. Miksi tuossa on kirja? Joltakulta on hukkunut kirja. Tervetuloa kansalaiset! Okay. Tulkaa istumaan! Ja Luurleille kiitos hostista. Tervetuloa. Mitäs Luurleillekin? Noin. Sitten pistetään tuo aukko kiinni. Joo, mä olin tosiaan siellä, joku kysyi aiemmin, kun me oltiin vielä odotushuoneessa, niin kyseli, että mikä on mielipide siitä, että Joona teki eilen uuden maailmanennätyksen Flintstones-pelissä, niin mä olin kattomassa sitä, kun se oli tosi siistiä. Mähän pistin saman tien 3 giftisupit, vaikka ei mulla välttämättä olisi ollut varaa semmoisen. Mä laitan silti 3 giftisupit. Mä olin luvannut Joonalle, että mä laitan giftisupeja jakoon heti, kun tullaan maailman ennätys. Mä olin, perkele, en mä yhtään laita. Mä laitan 3 saman tien, niin ainakin sitten on. Sitten niinku, nyt mulla on niinku, mä oon giftannut sinne vissiin 4 tai 5 supia, ja mulla on oma supi vielä sinne käynnissä, niin näin ikään. Riidasin tänään itselleni Shiny Soplen, pankkai, nice. Mä en oo, mun pitäis voimaan oikeesti vaan jossain vaiheessa tehdä se, että mä ainakin niinku muiden paitsi Galarboxien osalta käyttäisin vaan Pokemon Homeesta kaikki, tai niinku Pokemon Homeesta käyttäisin kaikki ne, mitkä kuuluu Galarindexiin, niin käyttäisin ne tuolta Livindexistä tohon, tuolla mun sieldissä, niin mä saisin niinku Dexin täytettä. Sit mun tahtis vaan napata suunnilleen ne Galarbox tai jotain. Minusta tulee maanjohtaja. Kiitos Anolaisi followista, tervetuloa. Mut niin pitäisi täyttää se teksti ja hommata niitä jotain niinku Shiny Charmeja ja tämmösiä. Mut en mä palannut Pokemon sieltiin sen jälkeen, kun mä vetäisin sen läpi. En mä niinku välillä on raideja käynyt tekemään, mut that's it. En mä niinku, se ei valitettavasti oo mua niin paljon kiinnostunut enää se peli. Avataas tää. Jaha, onnenpupu. Mä tiiän tän jo. Oho, selvä. Teekö Animal Crossing New Horizons -arvostelun? Mä en itse asiassa semmoista. Mä oon miettinyt, mä haluaisin tehdä semmosen niinku paljon vapaamman semmonen niinku vähän niinku höpöttelyvideon tästä pelistä. No tää vasta rumaa onkin. Mitä vittua? Mä näytän jotain vitun konduktööriä tänkin oppilalta. Mä haluaisin tehdä semmosen
vähän niinku vapaamuotoisemman höpöttelyvideon tästäkin pelistä. Mut se, no mun pitäis, mä en mieti, et mä en voi oikein striimimateriaalia esimerkiksi tästä ottaa talteen, kun niissä näkyy kaikki nämä overlayt ja näin. Mun pitäis nauhoittaa käytännössä täysin tuoretta materiaalia tähän. Varmaan se pitäis tehdä niin sitten. Että tuoretta materiaalia ja sitten jotain niinku ehkä striimiklippejä laittaa. Kikillä on siivoamista siellä ja päivittelin meikän konetta. Mitäs Anolaisi on päivittänyt konetta? Mitä on lähtenyt, mitä rautaa on lähtenyt vaihto? Tai mitä on päivitetty? Onko ihan koko kone vai onko tota vaan jotain tiettyjä osia vai miten mennä? Piti päivittää pelkästään prossu ja päivitykseen meni prossu, koppara, midpoweri, kovo, tuulettimia ja emolevy. Nyt sitten jää miettimään, että meni yli tonni, kun piti vaan mennä pari sataa. Fuck. No siis nyt ajattele sillä lailla positiivisesti kuitenkin tuo, että nyt meni tonni, mutta ei tarvii taas hetkeen päivittää. Niinku paljon mittaa. Mieti tältä kantilta. Sitten nyt kun onkin päivittänyt kerralla enemmän, niin sitten ei tarvitse päivittää hetkeen niin kuin oikein niin kuin paljon mitään. Yritän tehdä Rayman Legendsin päivä- ja viikkohaaste platinoita. Nice. Mailoboilla on puoli vuotta followia käynnissä. Mutta ei subia. No joo, ei vaan. Täällä saa olla vaikka ei sanois yhtään mitään katissa. Ja sitten jos sanoo, niin pitää sanoa järkeviä, eikä vaan olla täys kuspää, niin kuin meillä on näitä jotain tiettyjä henkilöitä ollut. Rameina G-Skill Trident Z Neo 32-giganen DDR4. Prossuna AMD Ryzen. No niin. Mulla on edelleen se, että jos mä päivitän mun konetta missään vaiheessa tai tässä lähi yhtään niin kuin seuraavan vuoden sisään tai jotain, niin se on vaan näyttis. Mulla on vielä ihan toistaiseksi hyvin toimivat prossu- ja emolevy, että mun ei tarvitse niitä lähteä vielä päivittämään, mutta mä veikkaan, että tosiaan tuo mulla tää näytöohjaa on ehkä isoin kyykky tällä hetkellä. Vaikka mulla onkin 2980 sillattuna, niin ei se silti niinku, se vastaa vaan ehkä 1080 tehoiltaan yhteensä vähän vajaa. Niin ehkä ennemmin sit niinpä, että päivittää sitten ne jossain vaiheessa, kun tulee semmonen sopiva väli. Noin. Kaivan tän juurinen ja istutan tähän tilalle uuden rahapuun, kysymysmerkki, joo mä teen niin. Ja oliks tää oli vaan hardwoodia, joo tää on hardwoodin. Noin. Sitten mä voisin itse ton hardwoodin, no itse mä voisin voinut vaan kaataa ton hardwoodin, nyt mä vaan joudun tekee ekstra askelia se, että istutetaan se vaikka tuohon keskelle tietä ja kaadetaan se, niin se on sitten fine. Paitsi että itse asiassa mä sain paremman idean. Pitäisköhän sitä JM aina välillä miettiä ensin, ennen kuin se tekee yhtään mitään. Katkoon pensaa oksia, niitä oli hirveästi. Yritin saada Clip Studio painin toimia, jos mä läpäisin Snackin Passin 100%. Snackin passi. Onko se Snackin Pass? Joo, pistetään täältä Tehdään silleen, että istutetaan nyt tähän tää puu. Ei. No, perkele. Se on taas syötävä, että saa ton pois. Snake pass, Snake pass. Eli mä istutan tähän puun. Näin, tää on nyt se nyt follow my train of thought here, näin. Tässä on puu. Sitten tän pitäis nyt kaiken logiikan mukaan, niin tämän piknikkisetin pitäis mahtua tähän näin. Hyvä, näin. Ja nyt otetaan kirves ja kaadetaan tää puu. Niin kuten näkyy, niin nyt meillä on tässä tämmönen kiva
piknik-setti ja 2 istumapaikkaa. Jee. Yeah. Noniin. Keneltäköhän tuo on toi esine hukassa? Esiin just tuolla viilettää ilmapallo. Vau, wow. Snipped. Ja Mustosen Aatulle tervehdys chattiin. No niin, mietitäs nyt sitten. Tuolla menee taas itemi. Miks mä juoksen aina tonne sillä lailla, että mä voin vaan tästä mennä yli näin. Paitsi että nyt jos mä ammun sen, niin se putoo veteen. Fyäkkä! Vähän mun tekee mieli ostaa tää peli. Mä uskallan väittää, että tästä tulee... Tää tulee olemaan helposti niinku... Tää on simulaattoripeli. Niin tästä tulee todennäköisesti Switchin pitkäikäisin peli. Ihan vaan sen takia, että tää on tosiaan näin. Tää on ympäri vittu. Oh well. Tää on kuitenkin, tässä on koko ajan tapahtuu jotain, niin tää on siitä aika kätsypeli. Käydään heittää varastoon tavaraa ennen kuin ruvetaan tekee mitään muuta, kun ei vitti noita... Ei vitti reppua pitää auki. Me and boys be like pelataan Apexia kuollaan. No tämähän se on aina. Mulla on jo niin paljon näitä Sky Eggia, että mä voisin niitäkin vaan myyä ja niinku tai syödä ja niistä saada boostit ja nää. Aiempi prosessi oli i7 6700. Mulla on itse asiassa tällä hetkellä sama. Vai oliks mulla 6600 peräti? Mutta mä sanon siis suoraan, että niin kauan kuin mun prossu ei tällä hetkellä kärähdä, niin mä oon ihan mun mielestä, omasta mielestäni ainakin tuun pärjäämään tällä, mikä mulla nyt on. Koska ei mulla niinku oikeesti oo tällä hetkellä koneessa mitään muuta pullonkaulaa kuin tuo näytön ohjain vieläkin, vaikka mä olisin just vast ikämää, tai niinku noin viimeisen 2 vuoden sisällä mä oon ostanut 2 i7, tai mä oon ostanut 2 9080 satasella kappale, ja sit mä oon sillannut ne yhteen, niin siihen nähen silti tuntuu olevan pullonkaulana tää. Jo nyt se skippailu alkoi. Kato toi aiempi. Niin tuo, että meikän prossu ei pärjännyt 1080 titaanille. Pullonkaulana piti päivittää, no niin. Kato, Anouku, ei lukee kaikkea, kun tullaan, siellä on muitakin chattajia, kato. Siellä on muitakin chattajia kuin vaan sinä, ei millään pahalla, mutta siellä on muitakin kattajia. Hetken, onks tää, mikä vittu, tää on elefanttiliukumäki tekee täällä vitun roskaastissa. Kenelläkään mun pitää puhua näistä kadonneista esineistä? Mitäs mä voisin tehdä? Infrastruktuuri, mä voisin lisätä taas yhden inclinein tietty. Tai myydä mua Iita. Incline. Incline. Ja mä voin valita... Mikähän olisi kiva? Mä haluaisin tuon kivi. Tuo kivi on niin kiva. Vie kivi tyyli. Itsekin tekis mieli tää homma mitään tästä, en tiedä, mutta tää vaikuttaa tosi kiva. Plus kaikki ketkä tätä on pelannut kehon, mutta tätä varmaan kesäaikana ostaa. No siis tää on se... Että tää on aika monella aivan varmasti ensimmäinen Animal Crossingi. Tää on mullakin ensimmäinen Animal Crossingi. Niin. Tää on aika paljon niinku... Just että mä tykkään tästä tosi... Mä oon tykännyt tästä tosi paljon tähän mennessä. Tästä on tullut striimi... Taas tää on tullut meidän striimi... Niinku vakistriimipeli. Mä oon nyt viimeisen mitään viikon 2 ollut kohta jo. Itseasiassa onks siitä jo 2 viikkoa, kun mä aloitin striimaamaan tätä? Kun tää julkaistiin... Onks sit jo viikko, kun tää julkaistiin? Niin. Mä oon tätä striimannut melkeinpä joka striimissä vähintään 2 tuntia. Ei niin, tää on 2 viikkoa vanha peli. Nyt rupeen miettiä, että herra, tää on 2 viikkoa vanha peli ja mä oon striimannut tätä melkein niinku joka... Niinku viimeisen 2 viikon ajan vähintään 2 tuntia. Sit jotain muuta aina välissä ehkä. Mutta mä oon tykännyt tästä todella paljon. Tää on ihan helposti tämän vuoden parhaimmista. Missä on JM ja Roke? JM Perhana on tier 2 subien emote. Niin kauan kun mulla ei ole partneri, niin mä en lähde puottaa sitä toiselle tierille.
Tulee joku kiva. Me saatiin ulkopöytä. Minkä näköinen se on? Mä testaan tähän näin. Testaan. Plop! Noni, se on kivan näköinen. Mulla on se penkki! Mulla on tohon sopiva penkki. Mun pitää tehdä jonkun semmonen kivaa niinku sillailualue. Mä otan ton penkin tosta mukaan nyt. Joink. Ja... Saan 2 peuraa. Aleksandraa peuroja saarelle, lol. Sanotaan, että edelleen tää on siitä hyvä tämä, no siis just tuo, mitä tuolla luki, tuo karanteenitekemistä, raatella speedrunnaamaan Rayman Legendsia. Mut siis mä näkisin tän niinku, että tää on, mä esimerkiksi kun toi Joonakin Twitterissä kehu tätä, että tää on niinku ollut tosi mukavaa pelailua ja näin, niin mä siihen kävinkin vastaamassa, tää on niinku aivan varmasti monella tosi korkealla noissa niinku vuoden julkaisuissa. Ihan sillä, että mihin aikaan tämä tuli. Niin tää on niinku just ollut se, tää on semmoinen peli, mitä maailma on tarvitti nyt tähän aikaan. Että tää on niinku karanteeni, oli se sitten niinku itse laitettu tai niinku ei kerran saa mennä ulos oikeassa elämässä tai ei suositella liikkumaan ulkona oikeassa elämässä, niin vittu istutaan sitten sisällä ja pelataan peliä, missä ollaan ulkona. Niinku valtaosa ajasta. Keneltäköhän toi on voinut... Anteeksi, pääs. Mikä toi fossiili? Mä en yhtään lukenut. Iguanodonin school. Mulla on mun muistaakseni se. Mä käyn kaupassa. Mä tahtin nimittäin myös lahjapaperia. Mä haluan haluan paketoa. Mun pitää... Aha, hei. Ui vittu, keittiösetti. Ton mä haluun. Kiitos. Ja sitten tästä tällainen. 6 000, joo, mä ostan nämä. Miks mä en ostais, on se kysymys. Mutta täältä mä halusin ostaa nyt lahjapaperia. Mä haluan ostaa lahjapaperia. Yhden kappaleen. Onks täällä muuta? Okei, onks täällä mitään sellaista, mitä mä voisin käyttää? Monochromatic dotted black perforated board wall, aqua tile wall. Avapeski floori, tän mä haluun. Ei oo vähän sisusta. Tuon mä laitan terrakotta lattia, niin se menee joko mulla tulevaan kylppäriin tai keittiöön. Ja tän vois ottaa kans. Noin. Sitten mä käytän tän paketoinnin. Ja mä käytän sen tähän. Yes. Sitten, mitäs te haluan myydä? Mitä mä myyn? Mä myyn huumeita. Eiku siis mä myyn ton ja... No niin, siinä on kaikki mitä mä myyn. Ja 4040, that's fine. Kiitos. Hello Kalteri. Meillä kuuluu ihan hyvää. Meillä, tai minulla ainakin kuuluu hyvää. Mä en tiedä, mun chatti taitaa olla kans ihan... Ihan hyvillä mieli ja elossa ja liikkeellä. Musta tuntuu nyt, että... Tää puu ei lähde kasvaa sen takia, että tää ei ole nimittäin jo itänyt tästä ihan sen takia, että se on liian lähellä aitaa. Mun täytyy varmaan tehdä tälle puulle sama. Tää siirtää vähän lähemmäs. Mä halusin tähän niinku kasvattaa, mutta se on varmaan pakko tehdä niinku vähän tähän edemmäs, että se itää. Ei nyt tää meni liikaa tohon. Mä haluun kuitenkin tähän kaupungin talon taakse nää puut kasvamaan. Nää oli persikka, mutta mä haluun nää kasvaa tähän päälle, tähän taakse. Näyttää kivalta siinä nimittäin sitten. Maanantaina loppuu 3 viikkoa kestänyt karanteeni, silloin alkaa toppi. Noniin. Rupeeko tää tilanne tästä yhtään helpottamaan vielä, koska eikö se ollut nyt niinku tonne jonnekin
jonnekin... mä muistasin, että oli jonnekin toukokuulle saakka tää koko homma. Mulla muun muassa kestää... Mulle oli laitettu lomautus, niin mulla se kestää kuulemma jonnekin. Se olisi jonnekin loka. Tai ei loka, kun toukokuun loppuun asti mahdollisesti. Tai niin kuin näillä näkymi päättyisi aikaisintaan. Tai enpä tiedä nyt sitten, että miten käy. Toukokuun 13. Joo, tää tilanne, niin kuin tilanne on päällä toukokuun 13. päivään saakka, mutta ne saattaa vielä pidentää sitä, jos ilmenee, että homma ei tota oikein meinaa onnistuu. Se on vähän nyt vielä kysymysmerkki. Kuitenkin löydettyjen potilaiden ja kuolouhrien määrä on yhä noussut. Tämä mietin, että mä laitan sen tänne. Nyt näyttää hyvältä. Kattokaa! Kattamitta on muuten hieno. Tämän maton voisi tietty ottaa pois. Tappoin varastoon. Nyt on kyllä nätti makkari. Nyt mä tykkään mun makkavista nyt. Tää on, kattokaa nyt, kun tää on kiva. Mä oon näin iloinen tästä mun makuuhuoneesta. Tuollakin oikein mulla on digitaalinen kello ja kynttilä seinässä jo. Karpimuki! Mun pitää muuten näyttää tota... Mulla tuli mieleen, että mä voisin näyttää... Mikä mun piti näyttää? Aivan. Hyvä. Mena ite unohtaa, mitä mun pitää näyttää. Aika saua. K-pop! Mä tein itelleni K-pop-asun. En mä tiedä, jotenkin mulla tuli näistä haalareista ja näistä niinku tosta vipoasta ja noin, että vittu mä näytän jolta, tai niinku saisinko mä itteni näyttää joltain halvalta K-pop-tähdeltä, niin tässä se on! JM the K-pop star. Mulla on Dalminaattori, eli Dodo Airlinesin vaatteita. Kun mä saan näitä lisää, niin sit mä teen, niin kun, mä teen semmosen koko vartalopuvun, ja sit mun Dalminator. Munamies. Munamies. Sitten on käytetty. Käytetty. Sitten on kersa. No, kerta. Sitten on kalifi. Ja sitten on nukkumatti. Ja sitten on... normipuutteet. No ei mun kyllä tota pitänyt tehdä. Lähetään sitten. Mitä mun piti tehdä seuraavaksi? Pitikö mun tutkia jotain? Mulla on vielä jossain... Oliks mulla jopa osa saarista? Niin jo toi incline vois, ton kirjan vois... Mäpä setiskelen nyt nämä, niin sitten tota... Päästään vauhtiin. Vähän lisää teitä. Hyvää teitä. Maistuu. Vähän ihan perusmustaa teitä ruusun terälehdillä, ei mitään sen tai niinku sen ihmeellisempää. You dropped this, Onks tää sun? Anteeks. Missä Smow on? Onkohan se kotona vaan suoraan, mennäs kattoo. Mä muuten Moulet on tehnyt lisää sisustut. Mä nyt mietin, että tänne tulee Moulet tulee tämmönen niinku enemmän tämmönen bambu teemoihin nojaava. Täällä on bambu aitaa ja nyt täällä on tämmönen ulko, tämmönen oma, sillä on oma tämmönen ulkokylpy täällä ja... Se on herkkujuoksuilla. Mou on herkkujuoksuilla. Onks se sama kuin, että sillä on kiima-aika? Se on toi ihan järkyttävän paska juttu. Mitä sä höpötät? Mou vetää, tai tuo Billy vetää animen juoksua. Missä on Mou? Siinä. Onks tää sun? Kuvakirjaa. Mitä sä annat mulle? Jonkun uuden vaatteen. Oh no. Oh no. I hate it so much, että mä oon kalsareissa. No niin, hyvä. Mut nyt mä annan... Mä veikkaan...
Kukahan? Mä oon kengurumamma, vois arvostaa mun munalahjoja. Et se saa munaa lahjaksi, eiku mitä? Jemmi, nyt riittää tämmönen. Ei puhuta hälskejä, täällä on lapsia. Missä on kengurumamma? Onkohan koton? On. Siinä vähän vaivan palkkaa, joo, tämmönen viturruma puku. Aa, kengurumamma on työn touhussa. Joo. Annapas mulle tuosta resepti. Häh, miten niin mä en voi mukaan antaa tätä? No mitä vittua nyt taas? Tyhmä peli. No, anteeks kengurumamma, mut kun peli on vittu pää, enkä minä. Flora swag. Kukka swagia. So fucking swag. Ai kun se on tommonen. No onpas jännä. Tee kukka tommonen vitun koriste huumekasveista. Sitten syttyy tulipalo, niin on ihan vitun pilvessä. That's funny. That's funny shit. Laugh. Please laugh. Naurakaa. Se ei kukaan naura. Mut joo. Mulla on vähän semmonen fiilis, että mun pitää oikeesti renovoida, niinku remontoida tätä mun pihaa, että mä saan tänne altaan mahtua. Tai sit mä laitan sen jollekin muun pihaa. Ehkä mä pidän oman pihan tolleen siistinä ja samoin ton pilin, että se on tossa mun naapurissa. Ja mä menen laittaa. Musta tuntuu, että tää meidän Flora voisi tykätä tota ulkoaltaasta. Joo, mä annan sille uima-altaan tähän pihalle. Tai rakennan sille. Joo, tää on ihan hyvin täällä. Täällä on kans vähän... Mä lootin Floralla puutarhat ton nonttukokoelma. Tähän mä voisin tehdä jonnekin... Pitäis mä ottaa kyllä melkein aitaa sitä varten siinä tapauksessa. Joo, itse asiassa mä... Käypäs hakee vähän aitavarjuttuja. Mulla on aitaa ihan vittuna erilaista, niin mä voin laittaa. Tuo kengurumamma aiheuttaa omalle lapselle työvaaraa, kun istuu bussissa keskellä työvaaraa. No siis se on se lapsi vähän nyt sitten haastava kaveri. Lapsi tykkää elää vaarallisesti. Dangerous life that baby lives. Ja varasto. Mä nyt aion pitää Floralla ton kiviaita. Tämmösen tyylin, että sillä on sellainen täällä. Mä en välttämättä tarvii noinkaan paljon, mutta mä otan silti mukaan ton kaiken, mikä mulla nyt on. Joo. Mennään pois. Niin hyveit ei. Ja sitten me voitais etsiä... Joo, no niin. Elikkä nyt katsotaan semmonen paikka. Itse asiassa... Se incline vois melkein pistää nousee tänne leirintäalueelle, tänne ylös. Se voisi olla oikeastaan hyvä idea tähän näin. Jos mä laitan sen vaikka nää... No, olisiko se näin päin hyvä itse asiassa? Joo. Stretch of cliffs where an incline could go. Aha. Se ei niinku äly sitä ite laittaa tolleen. No itse asiassa olisiko se niinku johonkin tähän melkein sitten? Let me imagine it. Se voisi olla tossa. Tai no itse asiassa ei. Mä leiritä alueelle mä en laita kivipuosta. Mä laitan sinne puuportaat, kun tota, mulla on taas varaa. Mä voisin melkein tän sitten tehdä niin, että tän kivi-inclinein mä voisin laittaa vaikka menemään tänne. Joo, niin mä tietenkin. Mä laitan sen menee tästä näin jostain.
Se voisi olla vaikka, eikö toi on, no olisiko se tästä melkein hyvä? Mut siis Threads of Cliffs where an incline would... Mitä vittua nyt? Tää on tää järjestelmä on vähän buginen. No pff. Pitääks mun oikeesti tehdä tuota alapuolelta, et se ei voi niinku ylhäältä alaspäin tehdä, se on pakko olla alhaalta ylöspäin. Jumavitun lauti. No ei vittu, noin me pitää nyt tehdä. Miltä näytät läheltä, koska en näe? No katsotaisko vaikka hommata kunnon näköelimet. Onks tää nyt sitten talia epätasainen? Vittu mä vihaan tätä mun maastoa tässä. Tää kallio on ihan vitun persestä. Mä niin toivon, että mä pian pääsen tekemään jotain terraformingia, että mä voin vittu hävittää tosta ton saatanan. Pitäisikö sitten olla melkein... Tuolla menee joku tollanen. Taas tuo paketti tuolta mukaan, se taitaa olla taas Sky Egg. Arvasi. Ja... Ei tänne asti. Siitä ei oo mitään iloa täältä asti. Tai no mä tiedän se... Vähän helpottais nyt, kun meillä on täällä tää kivisilta tänne kenguruvan malluun, niin mä voisin tohon tehdä se. Mut ei oo järkevä. Ehkä mä teen sen sinne leirintäalueelle. Tai no, kun sinne mä haluaisin tehdä niinku semmoisen sopis teemaan paremmin, että se on semmonen puuporrasto. Tähän se menis liikaa sotkee tätä. Ja sit jos mä laitan sen tänne, niin se on liian lähellä sitten tätä näin täällä. Et se on vähän turha jopa sitten, niin tota... Mä oon pitänyt ottaa saman tien puine. Pystykö se vielä vaihtamaan? Mä kysyn Nuukilta, että voiko mä vaihtaa sen? Mä en tiedä nimittäin, niin sen voi tarkistaa ainakin. Jos mä vaihtaisin sen siihen puiseen ja tekisin sen sinne leirintäalueelle, niin se voisi olla aika kätevä. Noin, ja... let's not build it. No niin, hyvä. No niin, nyt. Infrastruktuuri. Sillat ja inclineit. Tehdään incline. Ja mä nappaan täältä nyt sitten tämmösen tukkistaircasein. Kyllä. Noin. Noniin, hyvä. Nyt se toimii niinku pitää. Nyt tää toimii niinku pitää. Let's go. Ja radiotornille tervehdys kattiin myös. Oi että, meinaa paitan. No, mun mahan pitää vielä vähän pienentyä lisää, kun tää paita vain olla liian tiukka. Tää on kutistunut varmaan vähän pesussa tietty kans, mutta... Onks toi joku uusi? Ei oo uusi pervonen. Mut nyt... Me rakennetaan leirintäalueelle vievä portaikko. Leirintäalueelle vievät tikkaset menee tähän. Let me imagine it. No se näyttää ihan hyvältä siinä. Tai no mä voisin vähän siirtää sitä, niin se ei tulisi tohon niinku... Se näyttäisi paremmat, jos se olisi vähän niinku enemmän tänne päin. Katsotaan tästä. Tän mä haluun nähdä nyt, että miltä se näyttää. Joo, tässä se on aivan loistava. Ok. Siinä se on. Noin. Ja me tarvitaan vain 168 000. Eli ihan vituisti. Donate. Noin. Nyt mä teen sen altaan Floralle tänne. Mietin, että
ehkä se on parempi, jos tässä ei ole niinku, tai jos täällä ei ole niinku riski pudota mihinkään. Noin. Ja heitetään tuo tohon. Ei! Ei mä vittu liukumäkeä nyt sille laiteta tohon. Mahuks mä? Joo, nyt mä mahun tänne laittaa tätä aitaa. Meneks nyt niinku, joo, tästä taakse, tästä enempää ei pääse. Joo, hyvä. Nyt se näyttää vähän pöhköltä. Me oveta kuutinkaan, me roskii, tyrreli. Ei millään pahalla, mut me roskii. Me sinne oikein syvälle, oikein niinku niin silleen syvälle sinne, että huhuijaa. Tää ei millään pahalla, mut me roskii. Mua ei kiinnosta, että miten iso fani mukaamas ollaan. Jos vittu ensimmäinen asia, minkä sanoo chatissa, että me et tekee sitä senkaan, niin sit voi yhtä hyvin hypätä vaikka, voi vaikka dumpata itsensä lähimpään roska-astia. Saatana. Ympäristölle vaan hyväks sellainen. Ja kuutinkaan on muuten erikseen eikä yhteen. Just saying. Kauhee kusipää toi Jamie. Ei, mä vaan odotan, että ihmiset pikkasen osaa käyttäytyä. Vissiin odotan liikoja. Karppi on oikeus! Näinpä juuri, Luurle. Nyt on nätti. Vähän vois vetää vielä tänne päin. No, nyt se on hyvä. Ja sitten jatketaan tätä aidan hakemusta. Noin. Ja tuohon. Nyt voisi olla hyvä väli tehdä näin. Nyt näyttää hyvältä. No niin, ei mulla ole enempää tota, mutta onpas kuitenkin. Noin. Ja noin. Ja noin. Pitäisiköhän mun... Maybe I'll do it this way. No, mä etsä saa paremman idean. Lisäs Jamin päivään kuuluu. Jamin päivään kuuluu ihan hyvää. Kiitoksia Japanderos kysymästä. Se on ollut vähän lyhyehkö vielä tähän mennessä, kun mä oon vasta 12 aikaa saanut päivää aloitettua, mutta tota, se on mennyt ihan mainiosti. Ei minulla ole mitään. Minulla ei ole mitään aiheesta valittamista. Olen ihan tyytyväinen siihen, mitä olen tähän mennessä päivän, mitä olen tämän päivän aikana saanut jo tehtyä. Kautta näin. Jatkan tota aitaamista vähän tällä lailla. Kattokaas näin. Ja sit vielä tähän tämmönen. Täällä mä otan ton pois. Sitten näin. No. Nyt on hieno. Nyt täällä on niinku floraalla vähän niinku omaa pihaakin jo. Ja täällä on tilaa niinku tota... Niinku tehdä tota... Vielä lisää tähän niinku sisustaan ja näin. Erikseen tuolla on puutarha sillä ja näin. Et kyllä tässä niinku tavallaan mulla jotain ideaa on, mitä mä haluan tehdä millekin asukkaalle, mutta niinku se on just, että aina ei ole resursseja. Nyt on. Nyt saatiin Floralle tämmönen kiva, että sillä on oma allas täällä. Ja onko se kotona? Mennään kattoo. Ei ole sitä vielä nähty. Ei olla vielä Floraa nähty, niin mennään kattoo. Se on vähän uni se oloinen. Onko se vähän väsynyt? Se on vähän kipeenä. Antaako se nyt antaa yhden vaan sille onneksi? Jee. Toivottavasti se oli vaan normi flunssa eikä korona. Se taisi tarttua sieltä sarvikuonolta, jonka pitäisi painua vittuun täältä mun saarelta, mutta se ei vittu tajuu vinkkejä. Not getting the signals! Vähän on semmonen...
itelläkin kyllä semmoinen tutturu olo tällä nyt mun nyt tällä hetkellä ei oo ei nyt siis niinku että no nyt sulla on korona, nyt sulla on korona ja se kuolee, mut niinku you know. Mikä tää on? Mä haluan kattoo. Voi vittu. Joo, tuo menee kans varastoon. Samaan tien, että se voisi olla niinku kylpyhuoneen varustelu. Mun täytyy ne myyä tuo lahja, koska en mä, kun se on niitä do it yourself -reseptejä, mitä mulla on jo, niin mä en niinku hyödy tosta mitään. Mä tajan tehdä niin, että tässä kun on tämmönen puiston kalta, niin ehkä mä ennemmin tähän teen tämmösen niinku sitten alueen. Ja iltapäivää CJ Edgelle. Tervetuloa striimiin. Kattokaas nyt tätä, tää näyttää kivalta. Noi. Tässä on niinku tommonen, tossa on niinku tommonen vähän niinku ulkogrillin kaltainen ja sitten tässä on niinku hetki, että siitä voi niinku laittaa ruoan saman tien pöytään. Tää on tämmönen meidän pieni leirintäalue samalla. On se, kun ei niitä platinoita tuu. Ne platinat on vähän haastavia. Ehkä mä... Joo, mä käyn myymässä taas vähän tavaraa ja sit mä voisin pistää portit auki. Ei mulla nyt oo silleen mitään muuta plääniä tässä tällä hetkellä saarella, että... Muuta kuin rahoittaa tuo seuraava incline. I want to sell. Mä myyn ton liukumeen, en mä tee sillä mitään. Ai mä en voi myyä tätä, voi vittu nyt ihan oikeesti. 1 170, joo, ota vaan. Heippa. Saa vissi myymällä tavaraa! Saat nukmaileja, jee! Ja noin. Täältä näin 5 000 rahaa. Jos haastat riittää, väitää tippuu. Kuokkaa vieraat, päädukkaa vittuun! Jes, käy vaan saavaa portit. Mä en nyt vaan voisit hetken mitään sisustusjuttuja tehäkään, mutta that's fine. Ja jos mä missasin jotain resurssipaikkoja, niin sitten ihmiset saa ilmaisia resursseja. That's it. Mitäs sä sanot? Ja... I want visitors! Ja online play. Onks vielä testannut sitä glitsiä, mistä saa loputtomasti lehtiä? Mä en oo tommosta glitsistä kuulu, enkä mä mielellään hähe mitään tommosia exploittaamaankaan. Ei oo mun juttu semmonen. Ja Aleksellä heittikin, että se on jo pätsättykin aivan todennäköisesti. Ja portit ovat auki. Vähän teetä tässä välissä. Ei voi enää kloonata esiin, että no niin. Ihan hyvä vaan, että tommoset otetaan pois, kun sit tulee exploitti. Veketsu, just puhuttiin, chat, just Alex sanoi chatissa, että se on jo patchattu, että ei voi enää kloonata esineitä, niin... Aivan turha yrittääkään. Tai niin kun, joo, on se hienoa, kun semmonen, että joo, hei, haluuks sä tiedätkö semmosen glitchin, mut kun se on jo patchattu aivan todennäköisesti, niin... Noin. En oo itse tota peliä pelannut, niin en tiedä nimiä. Lullu. Lullul, tuplalul, double lull, triple lull, quadruple lull, quintuple lull, sextuple lull. Alex saapuu Ambervaleista. Tulee luuttaamaan minun tavarat, saatana. Jee.
tota sitten... Tai Alexilla on joku kukkasauva. What are you, gay? Hobo. Gugu gaga vittu. Puuha pete. Kebab. Lisää asukkaita. Tai lisää vierailijoita. Tee loppu. Pitäisköhän laittaa lisää vettä tulemaan. Who is on their way? It is Johnny from Starlight. Revese visiting the island. Katon tässä samalla Discordin nopeet. Onks mitään siellä? Ei. Platina Trophy ikuisuusprojekti. Rayman Legendsia ei kyllä varmaan kannata lähteä platinoimaan. Se on niinku platina. Mitään tommosia... On noita online platina juttuja, ne on durhi. Annas ku arvaa, sun Island tunnena on Alfred Hitchcockin tunnari. Ei oo. Arvasit väärin. Baron from past. You are not correct, sir. Batman. Ja Triforce lakki. Triforce ja Batman on semmonen yhdistelmä, mitä mä en vois niinku edes kuvitella, mutta nyt mä rupesin aattelee sitä. Legend of Zelda, Gotham City, Torvi of Gotham City, joku Gotham City Chronicles, Hakalifi, Bunny Whore, mä olen munamies, mulla on paljon munaa, höhö. Nukkumatti. Mä olen nukkumatti. Whee! Let's go. Mitä mä voisin tehdä nytte? Mun asu on fab. It's fabulous. Nukkumatti boy. Tää on 40 tonnia. Ai niin, mulla on muuten se pankissa rahaa. Mä käyn sieltä hakeen tähän lisää. Hakee pankista massei. Pankista voi hakea massit tässä välissä. Sinne nimittäin meni mulla varaa kun, tai rahoja, kun mä ostin sen, kun mä oon myynyt noita tavaroita yöllä aikaa, niin on mennyt suoraan pankkitilille. Mulla on tääkin käynnissä vielä. Yli 7 päivää putkeen käyttänyt tätä, niin saa vaan massei. Withdrawal. En mä vielä maksa talon lainaa pois. Tää on vaan joku, jonkunnäinen tapa. Tässä pikkuhiljaa kerää rahaa ja näin, niin ei siinä. Tainahan voi tehdä niitä timeskippejä tälleen, millä saa paljon raheja ja näin, mutta en mä tiedä, onko se ei siinä ole mitään. Mä en edelleenkään näe, minkä takia tehdä ton justin niinku sitä time travelia, et mun mielestä se on kivempaa niinku tässä. Mä sanoisin, että omalla kohdalla mä näkisin kivempana niinku, että tässä menee vaan nimenomaan päivä kerrallaan. Niinku oikeesti menee päivä kerrallaan, niin sitten on ainakin sitä tekemistäkin sitten. Alepallokin on saapunut paikalle. Vaihdetaan takas normi, kuten esiin nyt keskellä päivää mitään nukkumattia, mutta paljon mulla nyt siis puuttuu tästä vielä. Meillä puuttuu vähän päälle 100 tonnia, 115 tonnia, 116 pyöreästi. Noin. Lähetäs tutkin. Täältä voisin poimia näitä rikkoruohoja muun muassa pois ja... Senkin vähän kastele kukkia ja... Nyt ei voi oikein vaan tehdä mitään muuta tällä hetkellä, kun täällä saarella on porukka, niin ei voi mitään seremonioitakaan pitää eikä mitään, kun... Jos menee nuukille, niin se olisi lemmäpymei, nyt on vähän kuin mulla on täällä meillä on vierailijoita, niin ei voi tehdä mitään. Mikä on sun lemppari kanavan emojeis? Niin siis niinku näistä, mitä minä oon ite miettinyt ja mitä me ollaan Kavamarun kanssa niinku työstetty ja suunniteltu. Mikähän mun suosikki on? Mun suosikki on kyllä...
mä tiedän, ehkä toi... Mä sanoisin, että tällä hetkellä mun suosikki on ehkä tuo... Ninni tai sitten Gasmi. Gasmi on vaan sitten bittiemote. Vaatii mitä 5000 bittiä, niin saa ton Gasmi-emoten. Toi oli vaan niin läppä niinku kehittää. Mä veikkaan, että sitten jos mä ikinä mulla käy niin hyvin, että mä saan tänne mun kanavalle partneri, eli sitten automaattisesti ihan vitusti emote-slotteja auki. Se vaatii vaan vitusti työtä, että saa sen partneri, tai se vaatii niinku sen, että pitäisi olla kuukaudessa, tai niinku sekään ei vielä varmista sitä, että kuukaudessa 75 katsojaa jo niinku keskimäärin joka striimissä. Niin. Mut sitten... Että se on niinku se enemmänkin suuntaa antava se partnerikriteeri, mutta niinku, jos mä saisin jos mä saan partneri, niin mä teen niin, että mä varmaan ainakin osan noista niinku bitti-emoteista, ainakin tuon orgasmi-emoten, niin mä varmaan sen laitan muun muassa suoraan sitten niinku ihan subi-emoteksi ja näin. Katotaas sitten. Sitten täältä kierretään näin, ihan näin, ja haetaan... Mitä mun piti hakea? Mitäs mun... Ei, niin mun piti kastelukannu tehdä. No joo, mä käyn hakee tarveaineet siihen. Mä tahtin siihen softwoodia, siihen itse kastelukannuun, ja rautaa sit siihen... Joo, softwoodia, kastelukannu ja rautaa sitten itse niinku parempaa versioon. Yesbox. Varasto auki. Softwoodia ja rautaa. Noin. Subi ääneksi. Feketsufin follow ääni on toi, mitäkö mielessä, se on follow alertti ääni. Et subi alertit on sitten niitä on useampi eri. Muistaakseni. Että meillä on täällä on ihan tosiaan nää, meillä on follow-alerttina toi mitäkö mielessä, mut sitten subi-alertit, no ne täytyy itse selvittää, meillä on kolmelle eri tierille, ja sit meillä on prime-subit, ja sit meillä on re-subit, sen mukaan miten pitkään on ollut, ja näin poispäin. No niitä tulee niin harvoin, että niitä säikähtää. Sitten meillä on gifteillekin on omat alert, niinku omat voice linet ja alertit, ja ne on sitten niinku ne on suoraan ne on sitten sen mukaan, että onko se yksittäinen lahjoitus hengeltä toiselle vai onko se sitten niinku useampi, että yksi ihminen donaa useamman kerralla. Mutta edelleen on ne semmosia, mitkä selviää periaatteessa sillä, että tekee jotain lolla. Kyllä täällä alertteja on, mutta ne täytyy niin sanotusti itse kustantaa, että ne saa nähdä kautta kuulla. Täällä ei töilöi ilmoiskoppuluitu juurilla. No ei. Kauhean juutalainen toi jeje, missä vaan haluu raheja. Vähän niinku kaikki muutkin ihan niinku sitä varten, että voidaan elää tällä planeetalla. Jostain syystä raha on keksitty sitä varten, että me voidaan niinku elää tällä planeetalla. Palveluista täytyy maksaa, että ne voidaan jatkaa palveluina. Jos unfollaa ja follaan backiin, se ei toimi. Siitä ei tule erikseen alertti, jos unfollaa ja follaa uudestaan, niin se ei toimi. Se on se on Twitchin itse laittama semmonen, että refollowista ei tule alerttia. Se on muna. Kattokaa, fucking called it. Mä niin koolasin, että jos on muna. Mä oon hyvä. Kyllä minä nämä tiedän. Sinänsä odottaa jo vähän se, että tämä vitu eventti loppuu, että lähtis tää vitu, että sais niinku muutakin vaan mennä vitu munia. Että motherfucking munia. Motherfucking eggs. Kiitos. Siellä on meidän pieni leirintäalue, siinä kasvatetaan lisää.
Se on jännä, että tänne saarelle ei tullut yhtään ketään leiriläistä tonne, ja tuo tontti on jo myyty. No, kiitos. Sitten lähtien puut on tiputtanut kolikot. Sit lähtien, kun joku on puottanut puuhun kolikoita. Sit. Moni mietityttää, että nyt jännittää jo vähän se, että minkälainen se tyyppi sit on. Tuleeko meille tänne toinen asukas, joka me halutaan karkottaa auton, niin kuin saada täältä häipymään, kun meillä on vielä edellisenkin karkottaminen vittu työn alla. Sarvikuonolle, kun ei saisi puhua noin viikkoon, ja sit sille pitää laittaa, että painuu vittuun, niin niin. Mä teen niin, että mä... Aleks laittoi, että se avaa omat portit, niin mä teen niin, että mä joinkaan nää kaikki päärynät täältä. Ja mä käyn hakemaan vaikka mun varastosta lisää, tai mä tiedän, mä ehkä vaan mä joinkaan nämä. Niin. Joo, Aleks lähtee, niin mä teen niin, että mä lähdin käymään Aleksin saarella myös vähän päärynöitä, niin mä saan vähän rahaa lisää. Paremmat massit sieltä. Noin. Tiedät, kuka sit on, et haluu vahvaa spoilereita. Ei mielellään spoilata, että kuka se on. Meidän pidetään se semmoisena kivana yllärinä, että sit kun se todennäköisesti huomenna on jo purkanut tavaransa ja muuttanut tonne, niin me voidaan sitten käydä kattoo sitä. Sitten me voidaan ihmetellä yhdessä, että minkälainen ihminen se on. Let's go. Karkotaseet. Please close the gate. Ja sitten... I'm all set for now. Okei, okay, mä suljin portit, niin tänne nyt ei tuu ketään. Nyt mä sitten ootan tässä, että hän lähtee. Ei vittu mun saarelta! Minkälainen ihminen? Ei siitä tuu ihmistä. Niin on siis, minkälainen henkilö? Looks like someone's leaving! Näenkö mä muuten tossa nyt, kun se lähtee? Kun mä seison tossa niinku portin vieressä. Vau, mä vaan katoan. Mä katoan! No niin sitten. Milloinkohan Isabellalta tulee suoraan semmonen vaihtoehto, että I wanna visit. Online. Mut just se, että mä haluaisin... Miksei tossa voisi olla suoraan oikeesti vaan semmoista vaihtoehtoa, että tämä asukassa... Niinku sen sijaan, että mä joutuisin valittamaan koko niinku jatkuvasti ja ignoraamaan yhtä hahmoa, niin se olisi vaan suoraan semmoinen, että minä haluan, että tämä asukas muuttaa pois. Se olisi niin paljon helpompaa, kun vois vaan niinku suoraan todeta, että ei, minä en halua tätä tänne. Mut niinku, no... Täytyyhän pelin olla lapsiystävällinen ja näin, että ei voi niinku pitää vähän kierrellä ja kaarella, että niinku henkilö tajuaa, että häntä ei kaivata. Vähän niinku eräässä tapauksessa, mikä minulle sattui tuossa noin päälle vuosi sitten. Vähän samalla lailla, mutta niinku senkin takia mä ehkä inhon tätä toimintaa, että mä joudun oikeesti kiertelemään ja kaartelemaan jotain tiettyä hahmoa ennen kuin se vittu suostuu lähteä. JMP-luulut, semmonen tuli hankittu, en saanut JMP-gasmia. Se ei näy varmaan sen takia se gasmi, koska se on bittiemote. Ja bittiemoteja ei voi minun tietääkseni avata noilla kanavapisteillä. Bittiemotet avautuu piteillä ja subiemotet kanavapisteillä. En tiedä tuleeko toi Twitchin muuttamaan sitä jossain vaiheessa. Mutta saas nähdä. Käydään kattoo. Mehän kyllä eilen viimeksi käytiin tsekkaa Aleksin saarit. Katsotaan minkälainen
Onko täällä mitään muuttunut? 5000 bittiä pöytää, niin saat orgasmin. Silleen, that's so wrong. Mitäs täältä sulta löytyy? Niin, mulla ei oo rahaa, mutta mä voin silti kattoo, mitä sulla on. Vittu, toi on hieno pipo. Pankkiryöstöpipo. Ei jumalauta, pummipuku. No mulla on ne päärynät ja persikat, mä myyn ne, niin mä saan tota... Aiku niin, missä se sun kauppa? Missä on Aleksin vitun kauppa? Tuolla. Onneksi on kartta. No vittu, täällä on aitaa edessä. Saatana! Pois tieltä! No olipas hyvä juttu. No ei kyllä edes ollut. Saat orgasmin 5000 bitillä. Mä oon vitusti kyllä euroissa, jos oikein tiesin. I want to sell. Ottakee siitä. 7. Mitä vittu? Vaan 7,5 tonnia. Paskapäät. Ajaa paska saari Aleksella, kun eivät edes maksa tarpeeksi. Mutta me maksaa paljon vittua kaustaa hedelmistä, saatana. Jonnet ei muista, Jonnet ei tiedä, miten tämmönen toimii. Vittu, mä ostan tää ihan vaan sen takia, että lol. Jonnet ei muista. Jonnet ei tiedä, miten käyttää tollaista puhelinta. Vanhan ajan puhelinta. Mä en muista, mun isovanhemmilla oli semmonen, niin se oli tosi kiva, kun se toimi. Just silloin vielä, kun se toimi, niin se oli tosi kiva. Niin, ja mä ostan ton. Samakolle annettu häätö. Onko se nyt niinku oikeesti, että se on sulla lähössä, vai onko se vaan, että... Se on vaan muuten siellä lukee, että se on häätö. Jee, mä saan kuteet! Joo, mä katoinkin, kun tuli se saaren esikatselu, niin eviction, final notice. Sama kuin sarvikunnan karantteni, eli odotellaan vaan, että saadaan se lopullinen häätö, niin kun saadaan se lopullinen tapa häätää. Tämmönen sakuralehtikasa olisi kyllä kiva saada jossain välissä. Voinko tulla jonkun saarelle? No mä oon tällä hetkellä Aleksin saarella, niin mä en pysty avaa omaa saarta vielä. Onks täällä mitään? Koiran koppi! Koiran vitun koppi. Mitäkö mielessä? Isoja asioita! Minusta tulee maanjohtaja! Ja Roope05:lle kiitokset followista. Tervetuloa. Burf. En tiedä kuinka monta bussia Alex on nostanut, mutta mä triplaan sen vittu mikä jätkä. Mä voidaan triplata no kovemmat buffit kuin vittu Alex. Saatana. Koiralla on koiran koppi ulkona. Existential crisis lol. What is going on? Jaa, tuolla tuli Foodora-appi ilmoittaa mulle, että toimitamme edelleen. Aha, no. Miten uusi peli tää on? Tää on 2 viikkoa vanha nytte. Just mietittiin tossa vähän aiemmin, että tää on jotain 2 viikkoa vanha peli tällä hetkellä. 2 viikkoa vanha peli on kyseessä. Hirveesti sakuralehtiä. No toi on tommonen custom-designi tommonen, mikä tuolla on. Samoin nää laudat täällä. Jos koiralla on koira lemmikkenä, niin on orjuuttamatta. On noin myös customia, noni. Tsekataas, onks täällä mitään muuta jännää oikeestaan? Täällä kasvaa hedelmiä rivissä, täällä on oransseja, noita windflowereita. Käyväs täällä. Onks täällä mitään jännää? Tää on vielä melkein Untamed Wilderness täällä päin. Tänne muuttaa joku. Cell. Ja sitten
saatavilla olevaa tonttia. Niin voisin tietenkin ostaa pian sitten kanssa, että mä ostasin itselleni laajen niinku uutta tonttia. Siellä on appelsiini siinä ja mulla on noitakin kasvamassa jo omalla saarella paraikaa. Joo. Teltassa on joku. Who is in the tent? Nyt se miettii hetken aikaa niinku päästään minuut sisään. Onks tässä multiplayeri? Tässä on multiplayeri. Tällaisessa muodossa. Tässä on niinku, voi käydä muuja saarella. Tämä on se Tseli, jolle meni tontti. Aika siistin näköinen. Vähän niinku lopetsi, mutta niinku tommonen chillimmän näköinen. Chillimmän näköinen lopetsi. Meidän lopetsi on semmonen kuuluisuus. Haluan takaisin alas. Get me down! Get down! Get down! Perkele, se meinaa tulla päälle. Vois tässä asu. Weberi. Weberi, Weberi. Wiii. Wiii. Mä lähden kotiin. Minä lähden kotiin. Noin. I want to go home! Dildi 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 dildi. Aha. Mitä tässä nyt tapahtuu? Please end the conversation. Ai tää lähettää. Hetkinen, voiko tässä niinku oikeesti vaan lähettää jonkun suoraan kotiin ilman, että sen tahtee lähkeä sanomassa, että lähde vittuun. We all move to Copyland. Hosti voi terminoida siis se, okei. Onko se miten sitten? Tapahtuuko se sitten sieltä jostain friendlistasta tai jotain? Näin mä oon ite mietin sitä, että se homma menis niin, että se olisi niinku, että hosti voi terminoida session jostain friendlistin kautta tai jotain. Session terminated. Paina miinusnappia end session. Aa, se on semmonen, okei. No niin, hyvä tietä. Hyvä tietä tuokin. Niin tässä on niinku... Niin silloin kun on portit auki, niin se terminoi silloin. Joo. No niin, hyvä tietää itekin, että sit jos haluaa joskus ite lähteä tota... Jos haluaa ite lähteä tota... Saare... Jos haluaa lopetella ite ja kaverit on vielä saarelle, niin silloin on lähtikää kotiin, saatana homot. Mulla siis nyt on raha 5,9K. Mä tahtisin vähän vielä kahaa, mä voisin nimittäin suunnitella jo toisinkin tontin tänne. Vaikka edellinenkin on vielä periaatteessa, että siinä on vasta tulossa joku. Voisin melkein kyllä ton irrottaa tosta. Niin mä saan ton... Saan tohon resetoitua mahdollisesti niinku uuden. Sitten mä voisin melkein tänne vaan istuttaa näitä. Lisää. Noin. Saa olla siinä. Noin. Siitä tuollanen. Okei. Nyt? Se on ihan siinä vieressä, nyt. Vaikka se on ihan tossa vieressä, se ei huomaa sitä. Menee läpi sit, voi vittu pippeli. Noniin, huomaappa nyt. Hei! It's right there! God damn it, lopeta liikkuminen. Se kääntyy vittu just sillä sekunnilla, kun mä haluan heittää. Aaaaah! Sitten se on kuitenkin muna. Nyt, hyvä. Kiitos. Ei, se olikin ihan kala. Karppi. Mitä musta tuntuu, että toi on kuitenkin taivasmuna. Toi on kuitenkin sky egg. Toi on kuitenkin sky egg. Noniin. Jee.
No niin, se huomas sen. Ja. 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 Kiitos. Ja se on muna. Hei. Like days. It was days. Give me some space. Because it's a days. Mitäkö mielessä? Isoja asioita. Minusta tulee maan johtaja. Tamppanen, kiitoksia followista ja tervetuloa striimiin. Mitäpäs Tamppasen ukko? Onko tampattu paljon tamppauksia? Olipa taas niinku hyvä huuli. Hyvä huuli oli taas. Hyvä jeijemi. Aivan loistavaa. Hienot huulet heität. Ne osaa heittää huutoutta niinku... Sinne meni. Noin. Osaan heittää huulta ja lyö sen takaisin nassu. Onapa osaan heittää huulta. Täällä oli Nuukilla joku juttu, että voitais seremoniat pitää, niin katsotaan ainakin se vielä. Mietit, tänään on varmaan, meinasit pian ihan vaan tämmösen lyhyemmän. Tänään olisi vaan tää AC käytännössä. Ei olisi niinku mitään muuta. Uuden sillan valmistumisesta seremonia. En oo tamppailu mitään. Kannattaa tamppailla. Tampata mattoa vaikka. Maton tamppaaminen on hauska. Uusi silta. Jee! Koppiland kehittyy. Jee! Ja sit vanha kun on wuuu! Jee! Kallia kädessä vaan huutoo ja wuuu! Ja saa pelaa, missä se viskipullo on? No mulla lisää. Ja tarviiko tässä tota... Hari! Jee, otetaan kuvaa kun sen mä voin. Koska mä voin! Jee, meillä uusi silta on valmis, jippi. Mäkin voin tehdä pummipuvun, jos mä haluun. Housut vaan vielä jalkaa. Käydäänpä seuraavaksi kaapilla. Noin. Ja sit käydään laittaa varastoon tavarat. Tai käydään vaatekaapilla laittaa toi pummipuku ja sitten katsellaan mitä muuta voidaan tehdä. Ei tässä muuten varasto on toi ja toi. Toi voi heittää. Ääksyttää, kun mä en pääse tosta niinku eroon mitenkään. Tosta mikä mulla on jo. Tuonne viimeinen. Create outfit. Tuolla. Päähineeksi sopii tuo. Ja laitetaan täällä. Mitäs päivä mennyt? Ihan hyvin tuossa puolen aikaa heräsin. Puolen päivän aikoihin heräilin. Sitten meillä olikin tuo Overwatch Open Divisionin matsi. Sitä ennen vähän lätteriä paukuteltiin tiimin kanssa yksi matsi ja sitten kans vähän muita ihan perusmodeja. Sitten me rullattiin vihollinen Open Divisionissa ja sitten mä olin silleen, että no nyt on hyvä pössis, nyt voi striimata vähän aikaa ja sitten illasta ehkä lisää pellaan OVta tuolla
Menen tuonne lätteriin. Pitäis tässä välissä vähän ruokaa kehitellä. Sitten mä vaan, et senkin takia mä pidän nyt ehkä vaan, että mä tänään pelaan vaan tätä AC:ta tänään striimissä ja sitten lopettelen, että mä menen sitten teen ruokaa ja meen loppuillaksi Overwatchin pariin tai ainakin joskus aikaa ilta. Ei sitä tiedä, jos mä vielä vaikka myöhäisillassa vaikka vähän CTR tai aloitellaan uutta striimipelailua, mitä mä vähän tossa muun muassa eilen höpöttelin, että varmaan aloiteltais läpi peluuta, niin mä voin myyä ton, jees, mä pääsen siitä eroon. Tonni 9, vittu työ ootto kyllä pihejä tyyppejä. Ei herran vittu työ ootto muuten pihiä porukka. JM Sossupommina AC:ssa, JM Sossupommina IRL. Pitäskö, en mä jaksa avata keittejä, mä nyt peepoilen täällä muuten vaan. Mä oikeesti haluan tosta sarvikunnasta eroon, mä en vittu vaan tiedä miten saatanassa minä sen on hommaan. Oikeesti mä oon valittanut nyt Isabelelle varmaan kohta jo puolet viikosta ja sitten en oo puhunut, oon yrittänyt olla puhumatta sille, niin ei kun minä oon tämmönen. Minä en ikinä lähde täältä niinkö. Ootko sä vähän semmonen? Ootko sä vähän niinku M? Painu vittuun mun saaret ihan oikeesti. Mä en halua sua tänne. Mä ihmettelen, mitä vittua. Käy vaan rakeemassa mulle ja lähtee pois. Take the hint, bitch, you're not wanted here. Tyhmä. Ihan tyhmä video. Kattokaa. Tossa tuli mieleen, mitä Alex sano. Tai mitä toi Alex laitto. Ottakee. CM Kelassa. Animal Crossingin Kelan luukulla. Istu taas tuohon. Mun mielestä edelleen tässä pitäisi olla semmonen, että mä pystyisin sanomaan suoraan, että yksi tähti. Saaren lippu pitäisi vaihtaa Kelan logoksi. No se olisi kyllä. Me ollaan Isabellan mukaan me ollaan paranneltu saaren ulkonäköä. Onpas kiva. Mä nyt valitan tästä niin kauan kunnes tulee se, että se lähtee vittuun. Kuka haluaa kuulla saaren tunnarin laulettuna? Pystyisiköhän vähän nopeuttamaan? Entä jos mä teen niin, että mä puolitan vähän, mä otan tosta ton pois. Toi on itse asiassa jopa vähän parempi kuin edeltävä versio. Ehkä mä teen vielä uuden. Mä vähän aikaistan A-biittiä vielä.
No siinä on... Tii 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 tii. Ei, kyllä se on parempi, että se on... Noin. Joo, toi on parempi. Pidetään se tällä lailla. No sense fixing what isn't broken. Yeah. Opla. Se olisikin kun tää koneekki olisi silleen dyn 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 silleen ahaa selvä. Mr. Flamingo, joo joo. Pandake, lati, denim pants, sadepan kengät, 2 days ago. Mä haluan nyt säästää, että mä saisin uuden tontin varattua, niin mä en sen takia nyt osta. Let's go. Piding! Oi suuri ja mahtava Korpiland. Kayaking all the way from Kettolähiö. Sieltä vaan tullaan kajakilla vittu Kettolähiöstä tänne. Aika Pogchamp johona. Ainakin Billin mukaan. Mitäkö mielessä? Isoja asioita! Minusta tulee maan johtaja! Runeemiksu, kiitoksia followista. Tervetuloa striimiin. Mitäs meidän Runeemiksu? Onko ollut... Onko Runeessa... Onko Rune maistunut Miksulle? Höhöhöhö, kattokaa, se teki Ebin vitsin jonkun nimestä. Mitähän tästä nyt sitten keksis? Noin. Ja Tamo on back! Jee, hei Tamo! Mitä meidän Tamo? Hetkinen. Se tykkää ötököistä, niin mä annan sille perhose. Käsiin kudottu tankki, niinku tankkitoppi. Jumalauta! Missä mun pitää vaihtaa normipukuun. Niin kiva kun Joni kävi. No tämähän se on. Miltä näyttää tankkitoppi? Vittu minkä näköinen käsiin kudottu näyttää tommoset. Mä näytän halvalta huokalta. Jaksaa yrittää. En mie saa tänään jaksaa enää yrittää platinaa Murphystä. Ei kannata. It's not worth it. Mä menen tonne. Ilmatilassamme kuuluu suhinaa. Olemmeko valmistautuneet tappamaan tai ampumaan kohteen alas? Vittu, kun mä menen näissä valikoissa jo sekaasi. JM trippaa palleja. Totta kai sieltä tulee munaa taivaalta. Voi paska. Vittu perkele helvetti saatana. Jumalauta! Lottis, moi Lottis. Mitäs Lottiksen päivää? Mitäs meidän Lottis? Ja mitäs meidän Halti muuten? Mä en oo Haltinkaan kuulumisia kysyä, kun Haltikin tuli tänne jo aiemmin, mutta mä en kysynyt, mitäs Halti? Jos ette ole vastannut, mitä teille kuuluu, niin olisi ihan kiva kuulla, että mitä teille kuuluu. Se olisi niinku semmonen kiva juttu. Siitä tommonen bagworm. Sanddollarit on kakkaa. Miksi ne on passa? Miksi niitä on tässä? Hei, pulloposti.
Moi juontaja, Lottiksen päivään kuuluu hyvää kouluhommat tälle päivään. Dan Reenari aamulla nyt kävi hakemaan sipsiä kaps. Oi että, kun tekis mieli jotain hyvää, mutta kun mä oon nyt tehnyt semmoista, mä rupeen pikkuhiljaa katsoa sellaista, kun vähän hiilihydraattinen ruokavalio, niin tää tuommoistakin herkut vähän niinku ruvetaan jättää niinku minimiin. Ikäväkseni joudun sellaista tässä niinku miettimään. Eikä mulla muutenkaan nyt oikein mitään herkkuja oo täällä kämpällä. Mulla on vaan ainoa herkku, mitä mulla periaatteessa on olutta. Voisin tänään ottaa illasta vähän olutta. Tänään voisin lämmittää sauna ja sitten juo sauna ohessa oluen. Semmonen voisi olla tän illan agenda mulle. Sauna ja olut, niin onhan se ikävä, on se vähän mälsää itekseen, mutta kun ei oo sitä significant otheria, jonka kanssa saunoja juo kaljaa, niin sit se täytyy tehdä itekseen. Tai gaming and beer. Sit joutuu istuu kotona nyt vielä tämän vitun poikkeustilan aikaa joutuu istuu kotona. Joutuu olemaan. Siis se on jännä, täällä oli hyvä semmonen twiitti, mä retwittasin mun Twitteriinkin se, että niinku introvertit silloin, kun he saa olla kotona, ja introvertit silloin, kun heidän pitää olla kotona. Ja silloin, kun pitää olla kotona, niin siis se on legit, se on perseestä. Kun, siis niin kun, mäkin on sille, kun mä oon semmonen niin kun, mä vähän niin kun, mä sanoisin, että mä oon semmonen niin kun enemmän omnivertti. Eli mä oon tietyissä tilanteissa tosi sosiaalinen, mutta sit mä oon kans hyvin silleen sisäänpäin suuntautunut monissa tilanteissa, että mä niin kun viihdyn enemmän itekseen joissain tilanteissa. Tai niinku pienemmällä porukalla, ja mulla on semmoista niinku, että mä oikeesti sosiaalissa, mä tykkään sanoa sitä semmoiseksi sosiaaliseksi kapasiteetiksi, mä pystyn tiettyyn pisteeseen asti olemaan sosiaalinen, niin sit mun pitää välillä ottaa jo tauko, et sit mä oon sille, että mä haluan kyllä, nyt mä haluaisin niinku olla ihan oikeesti rauhassa. Mulla on semmoinen sosiaalinen kapasiteetti. Ja uskallan väittää, että tää striimaaminen on oikeestaan hyvää pitämään mut silleen niinku, että mä pysyn sosiaalisena ilman, että mulla on mun tarvii olla fyysisessä kanssakäymisessä kenenkään kanssa. Mikä on tosi käteen. Ja mulla on tässä sammus. Luin chatissa, että älä sammus sanoa, mutta mullahan ei ole se ritsa, niin mulla tää siihen kaivaa. Eikö se ollut pelkkää hardwoodia vaan? Eikö mulla hajonnut ritsa nimenomaan? Hardwoodi. Eikö se ollut nimenomaan ritsa? Katsotaan tosta valikosta. Jos tossa ei kun hitto, en mä voi laittaa. Noniin. Eikö se ollut nimenomaan ritsa? Joo, ritsa hajos. Pitää se fiksata. Niin, mä tarviin sitä hardwoodia siihen, että sitä ei voi päivittää raudalla, niin mä voin aivan hyvin heittää Joo, siihen ei tarvii rautaa, niin mun tarvitsee ottaa täältä vaan hardwoodia yksi stäkki ja that's it. Mutta joo, Lottis, juontajalla menee tosiaan ihan kivasti. Juontaja heräs puolilta päivin. Juontajalla kotittaa korvaa. En työnnä sormea korvaa, mä aina tällä lailla niinku ei teidän tarvii nähdä, mut just se, että kutittaa, niin teen tällä lailla, niin loppuu se kutina. Pitäis kyllä putsata sieltä taas töhkät, mutta sanotaan ehkä ennemmin niinku pumpulipuikkojen sijasta ruveta käyttää sitä helvetin niitä semmosia spreitä, mitkä ruiskutetaan korvaa. Sitten kun jotain Audi-spreitä tai tämmöstä, että saa niinku valutettua sen kaiken ton tähmän sieltä, kun se aiheuttaa musta tuntuu, että mulla on joku, saattaa olla joku haavaumakin tuolla korva. Käytävässä, kun siellä on jotain, sinne vittu tulee jotain rupeajakin ja tämmösiä, mä en tiedä, se on välillä, että kun ihan vaan niin kuin normi tekee normaalia korvakäytävähuoltoa, niin no niin, sieltä yhtäkkiä rupeaa tulee silleen, ahaa, siellä tuleekin punaista, että siellä mä jotain onnistuin avaamaan jonkun jutun sieltä. Tuskin se täryykalvo on, koska mä olisin kuuro vasemmasta korvasta, jos se olisi täryykalvo paskana. Tai oikeasta korvasta, mutta kun ei mulla täryykalvot paskana, mulla on vaan siellä jotain ihme. En mietti, että onko mulla jotain haavaamia. Mä tiedän, tää on TMI-ihmisille, mutta mä en oo ehjä ihminen, en fyysisesti enkä henkisesti. Mä olen rikkinäinen ihminen kaiken kaikkiaan. Omega LUL! Please 3 tonnia. Please 3 tonnia, että mä saasin 10 tonnia uutta tonttia. Mä ajattelin, että tää antaa tasan 3 tonnia tää peli noista 3 tappia. Mitä vittua tapahtuu? Mitä vittua täällä tapahtuu?
Nyt oli kyllä niinku niin vitun munkilla heitetty. Joo, tonni olisi kiva. 3 000 olisi kiva antaa maksaa tasan 3 000. Ihan kun tää peli olisi kuullut, että mä haluan 3 000. I don't mind. Mut hei Flarelle ja Darkbloodille tervehdys. Tosiaan ton kaiken järkytyksen tai ihmetyksen keskellä ilmestyitte tänne. Mitäs teille kuuluu? Talk about infrastruktuuri. Let's sell some land. A small fee of $10,000. Vain 40 jäi käteen. I just hand over the housing kit. Miksi sanoo hand? Hand. Viikonloppu paniikki, kahvi ja Witcher 3. Mä en tiedä mikä viikonloppu paniikki on. Onko se sitten niinku paniikki siitä, että kohta se on ohi? Mut kahvi on ihan kiva. Ja no Witcher 3, mulla on edelleen se PC:llä asennettu, mutta mä en oo vielä ova. Mä tiiän, Witcher 3 on puhuttu paljon hyvää ja näin, mutta mä en oo vieläkään saanut aikaiseksi pelata sitä. Vaikka mä oon saanut jo vuosia sitten mun velipuolilta, mä sain Witcher 3. Ja mä en oo vieläkään aloittanut sitä. Mulla on edelleen ollut se, että kun mulla on aina kun on ollut Witcher 3:sta puhe, ja sit mä oon sanonut, että joo, että mä en oo aloittanut sitä vielä, tai mä en ois testannut sitä, niin mulla on aina sanottu, että joo, sun kannattaa varata sit vähintään kuukausi aikaa sille, niin kuin, että se on, että sä saat sen niinku koettu. En mä nyt niin kuukautta vittu, mitä mä saan kuukauden jostain revittyy? Oikein on tännekäänpä, fuck it. I need to rethink. Aina kun on viikonloppu, vapaapäivä tai viikonloppu niin tai loma, alkaa paniikki. Okei, se on semmonen juttu, joo. Katsotaas tähän. Tänne kuuluu vaan olutta ja Guilty Gear. Olutta ja Guilty Gear. Onko mikä versio Guilty Gearsta? Onko se uusi vielä tullu? Vai onko se vielä tulossa se uusi Guilty Gear? Mä en muista nimittäin. A new island neighbor is potentially a new island friend. No niin, nyt meillä on yksi asukas paikka taas lisää tänne. Katsotaan, tuleeko se teltan kautta vai tuleeko se tuleeko se ton leirintäalueen kautta vai tuleeko se suoraan muuttaa tänne. Niinku toi Seed tuntuu nyt tekevän. Mulla on kans Simaa. Sima olisi kyllä. Olut tuoppi maistuisi. Mulla on onneksi tuolla kylmässä pahit oluet. Mulla on 1,5 litran santta. Ei puolta. Vittu jos oikeesti santtoa myötäs 1,5 litran jossain pulloissa, että vittu mä oisin onnellinen. Ei tarvitsisi ostaa mitään päkkejä, kun vois vaan ostaa vittu 1,5 litran. Mulla on 1,5 litran santtu tuolla jääkaapissa ja sit mulla on 2 hiisipanimo hattara. XR Revelator. Joo se, elikkä se on nyt se niinku se XRD niinku, eikö se on niinku XRD niinku se Definitive Edition tavalla, se Revelatori. Mulla taitaa olla kanssa. Mä olin saanut XRD:n joskus ilmaiseksi promokoodina. Sillä ei ollut, että mä tein siitä videoa, en ollut ikinä tehnyt, lol. Mutta ei oo tullut sanomistakaan siitä. Ja se taisi päivittyä mulla itellä ilmatteeksi siihen mikä tää nyt oli, Revelator-versio. Joo, se päivittyy ilmaiseksi mulla Revelatori. Jostain syystä. Mulla on Switch, kannattaako tää peli ostaa? Tamppanen! Tää on Switchin helposti yksi parhaimpia, tää niinku parhaimpia pelejä tällä hetkellä. Varsinkin jos haluaa saada ajatukset pois muun muassa meitä ympäröivästä maailmantilanteesta. Mä perustelen sen sille, että tää on mulle semmonen peli, mikä saa ajatukset pois tästä meitä ympäröivästä maailmantilanteesta. Tää on aivan loistava karanteenipeli. Onks toi sun pihansa jotenkin epäkäytännön, kun joudut meneen portailla? Kun tää on semmonen, kun tässä Lottis on tää, että ei tässä niinku, kun tämähän oli autiosaari, mihin me muutettiin. Me muokataan tätä sen myötä, kun me saadaan rahaa ja tarveaineita. Saadaan rakennettua portaita ja että saadaan rakennettua siltoja, niin tää on tämmönen. Siis tää on tavallaan, että kun sä muutat, niinku, tää on vähän niinku Minecrafti käytännössä, mut paljon parempi.
Tää on parempi kuin Minecrafti, mä sanon suoraan. Tää on kivempi. Niin. Ihan kun jaksat selittää. No, mä oon semmonen... Mulla on joskus sanolta, että kun sulla on vähän ihme tapa aina selitellä asioita, niin kun, että sä niinku täsmennet jotain, mutta niinku... On se kivempi, että ihmiset ymmärtää, mistä on kyse sen sijaan, että ne aina sit vaan ihmettelee asioita ja näin pois. Mä ennemmin selitän sen asian, että ihminen yritän selittää sen asian niin, että ihminen ymmärtää, mistä on kyse, kuin että mä vaan oletan, että se ehkä ymmärtää, mistä mä puhun. Niinku tälleen. Mä teen ennemmin niinpä, että mä selitän ennemmin asiat, kuin että mä jätän ihmiset ihmettelemään. Pelaatte Animal Crossingiin unohtaaksenne nykytilanteen. Itse hankin Doom Eternal ja halin demoneita. Kyllä mä haluaisin päästä pelaa Doom Eternaliin, mutta mulla ei oo oikein varaa siihen tällä hetkellä. Niin. Tämä nimittäin on... Niin kuin mä olin tavallaan maksanut tämän jo melkein vuosi sitten. Koska mulla oli toi Nintendo Switchin semmonen niin kuin kuponki, online kuponki. Nintendo Switch Onlinein kuponki, jolla sai ilmatteeksi tän... niinku lunastettuu tämmösen se maksoi sen lipuke, kaksi lipuketta maksoi 100€, elikkä 50 käytännössä makso yksi, niin eikö tää ollut kuitenkin ihan 60 luna, niinku julkkarissa tää peli, niin mä tavallaan säästin 10€. Mutta taas toisaalta, että mä pystyin ostamaan Nintendo Switch Online kupongin, niin mulla piti olla Nintendo Switch Online, joka on 20€ vuodessa, elikkä tavallaan mä oon maksanut 120€ siitä, että mä oon saanut kaksi peliä tälle konsolille, mä oon maksanut kaksi täyshintaista peliä. Mutta mä maksan vaan nyt sit vielä, mä saan vaan kaupan päälle vielä online-palvelut, kuten Nintendo NES Online ja SNES Online. Asiat on helpompi oppia ja muistaa, jos ne on selitetty tai niihin liittyy tarina. Tää justiin. Siis niinku asiat on helpompi tietää, kun niissä on jotain kontekstia. Mieluummin tarjoaa konteksti, jonka ihmiset ymmärtää, kuin että vaan on. Olisiko sieltä kala? Tule kala, tule. Tule fissu, tule. Ota sitä. Mä toivoisin, että se olisi rengas. Koska mä saisin yhden customin tehty, jos mä saisin niinku ihan auton renkaan tai jotain. Mikä? Onks tuolla joku? Onks toi? Ei, mulla on toi. Noniin. Sentään maanantaista perjantaihin työharjoittelussa vielä. Noniin. Tosi kiva, kun olisi Doom Eternal kyllä kova jossain välissä hankkiin. Kyllä mä sen varmaan ihan varmasti tuun hankkia pelaamaan lävitte, mutta mä nyt nautin alkuun tästä AC:sta, kun tää kerran on. Eikä mulla niinku oo oikein muuta. Ahaa, tuolla on toinenkin esine. Ehtisinkö mä hakee se? Se on onneksi tommonen hitaampi, niin sen saa. Joo, se on tommonen... On normi esiin. Mikähän tää on? Mitä kun ritsit kyllä... Ritsoja kyllä menee kyllä nyt ekstra kovaan tahtiin tässä pelissä mulla, kun on tää, että... Täällä tulee noita värikkäitä noita pääsiäisilmapalloja ja sitten tulee normipalloja, niin nämä ritsat kyllä kuluu melkein ennätystahilla täällä. Joo, mä itse tosiaan ennen... Tää Animal Crossing on meikäläisen... Tästä on tullut kans tavallaan mun striimipeli nytte. Mähän striimaan tätä melkein aina kun mä aloin striimaan nytte, tai minusta 2 viikkoa kun mä oon striimannu, niin lähes poikkeuksesta vähintään joku tunti pari on ollut tätä Animal Crossingia, koska tää on vaan niinku... Tää on semmonen hyvää mielen chillailupeli, missä voi chattailla samalla. Ei mua kyllä tuo kiinnosta, että mä yritin kyllä puhua ihan sinulle, että mä saan myytyä näitä mun tavaroita, että Niin. Ja tuo. Hyvä on Garbi. Kaikki muut on koronan takia kotona. Mulle sanottiin, että niin kauan kun liike on auki, niin tuu töihin. Mullekin oli silleen, että katsotaan nyt tilanne sen mukaan, että milloin tullaan komento, että ravintola kiinni. Että tuo, missä mun piti aloittaa oikeastaan nyt niinku kunnolla työt tässä nyt niinku huhtikuun puolessa välissä, niin kahvilassa, niin sanottiin, että
Joo, että katsotaan nyt, että milloin, että pidetään, yritetään, että kyllä jotakin töitä voi löytyä, mutta niin kauan, että jotakin töitä löytyy todennäköisesti sitten, niin kuin aina siihen asti, kunnes tulee komento, että ravintola ovet kiinni. Niin, kuinka ollakaan saman viikonlopun aikana tullut info, että no niin, ravintolat kiinni, niin käytännössä mulla ei ole töitä ennen toukokuuta ainakaan, tai mahdollisesti ei välttämättä ennen toukokuun loppuun. Mitäs Billy-pojalla? Kerro mulle lempinimi. Champ. Aa, se kuuluu mua champiksi tästä eteenpäin. Champion champ! I have gone beyond the championship to become the champ champ! I am the champion champ! Nyt mä oon champ champ! Vittu, mikä meno! 7 tuntia jotain ja keväällä paperi, no tämähän se on. Hauska pelata perheen kanssa Afrikan tähteen. Joo, aina siihen asti kunnes joku löytää se vitu Afrikan tähde. Tai sitten Rosvo vei perkele kaiken. Pitäisikö mun käydä autiolla saarella? Mä voisin ottaa Nukemastiket ja käydä jollain autiosaarella. Vai pitäisikö mun lähteä käymään Johnan saarella lullu? Johna tuli online, niin pitäisikö siellä käydä lullu? Johna, jos oot katissa, niin sano, onko sun saari auki? Saaks sinne tulla? Mä voin tulla sinne peepoilemaan. Saisinko mä siellä paremman hinnan päärynöistä persikoista tai jotain? Mikä oli edes Johnan saaren se juttu? Okei. Mä käyn nyt hakee vähän varastosta ruoka-aineita ja myytäväksi ja lähden käymään toisella saarella. Mitäs kuuluu surina? Tuolla. Se on muna, eikö vaan? It's an egg, isn't it? Noista kai sais kunnon rahoja noista munista myymällä, mä uskallan väittää, että niistä ei saa. Ne on vaan nyt kräftäystavaraa. Niillä ei oikein tunnu tekevää eventin jälkeen sitten mitä. Ellei sit se vitu pupu 12 päivä tuu silleen, hei kuule, saat näistä 5 miljoonaa. Silleen, tai niinku, mä voin ostaa nää sulta pois nää loput. Silleen, aha, ok, paljon maksaa. 5 miljoonaa, yes! Riutuvainen ei hyväksy koronalomia, niin. Se on just se toi, että jos sä et... No niin kuin... Aika monellakin... Et moni firma pystyy vielä pitää kuitenkin ovensa auki koronasta huolimatta. Niin jo vaan täytyy noudattaa äärimmäistä hygieniaa ja varovaisuutta. Niin. Joku, että metrin turvaväliä. Näin poispäin. I wanna fly. I wanna visit someone. I wanna go via online play. Roger, is any island open? Hallo? Löydätkö ketään? Search for a friend. Milloin on viimeksi pelannut Afrikan tähteen? Varmaan Iripaarilla isosena. Miksi mä en ole kyllä vuosia pelannut Afrikan tähteen? Okay. I'll try another time. Tiedätkö mitä, mä käyn kusella tässä välissä. Mun pakko päästä vessaan. Ottakin hetki.
Jahas, mitäs täällä on tapahtunut? Täällä on joku oma elämänsä sankari taas näemme vauhissa katissa. 40 fee ja neitsyt. Joo, se on kyllä. Jos Loki, jos itsestään puhut, niin joo, vissiin. Mitäs me ollaan sitä tota... Mitäs me ollaan sitä tuomittemaa? Se suuttu, pitää vittu mukaan suuttu. Ei kun tässä vaan niinku tota todettiin vaan, että mitäs me ollaan tuomittemaan, jos itestä, jos ensimmäinen asia, minkä itestä haluaa kertoa, on, että on 40-vuotias ja neitsyt. Ei se on meiltä pois. Älä nyt syys sitä. Normipäivä. Ootko kokeillut niinku toisenlaista lähestymistapaa, ihan näin niinku kysymyksenä? Niinku ihan rehellinen, ihan tämmönen niinku kiinnostukset. Ootko kokeillut ikinä toisenlaista lähestymistapaa asioihin? Mitäs tää sanoo? Studio Splash, Splash Improv. Splash, No niin. Mitäs sä? Mikäs vitu väävää täällä on? No en mä tiedä, Jonttu. Täällä on taas joku tämmönen, jolla on ollut vissiin vähän huono päivä tai jotain. Dunno. Otan nyt näistikin selvä. Mitäs Ninny? Aika. Lepot on ihan hyvä hinta. Let's go with this. Laita kissa kameralle, se on vaan parempi striimaa. Niin, itse asiassa on aika hyvä striimaaja ollut. Nii! Ootko sinä oot semmonen meidän lemmikki täällä, nii. Meidän chatin lemmikki. Nii. Tuut sä siihen tuolille? Haluat sä tätä tuolille? Tuut sä tänne? Tule. Mikä roska tossa? Tänne näin. Enkä tuu. Nyt. Sen näköinen oot. Enkä tuu. Se on paskapäivä, niin jätätte muihin puhkaan. No tämähän se on. Että kyllä me ymmärretään, yritetään parhaimmin mukaan ymmärtää, jos ihmisillä on huono päivä, mutta onko Twitch-chatti sen purkamissa ihan aina paras vaihtoehto? Se on niinku semmonen hyvä kysymys aina. Täällä muuten mikään tilanne. Ei oo ketään onlineissa. Vielä se tosta nopeasti kävi tsekkaa, että onko Discordiin tullut mitään pingeä. Ei näemä ollu. Paljonkohan noista Sky Eggeistä? Mulla on niitä niinku jo yksi slotti täynnä, niin jos minä nyt myyn niitä, niin paljon niistä sais. Kuitenkin tulee joku, että on se pupu ostaa, niin sulta ei ole triplahinnalla. Sitten silloin niinku 12. Aha, selvä, kiitos. Noin. Hyvästi apinat. Hyvästi korilla apina paviaani. Saa mainos. Laita Twitch-mainoksen ajaksi Mutelle. Klikkaa vahingossa pause-nappulaa ja Mute-nappulan sijaan. Saa uusi mainos. Unlucky. Unlucky stiikki. Mä olisin voinut kyllä melkein tossa samalla laittaa. Mietin just, että ehkä mä voitais vaan huomata hyödyntää oikeesti sitä, että mä saisin noin pre-roll niinku ennen striimiä tuloa, että mahdollisesti ne menis aina siksi aikaa, joksikuks aikaa olisi niinku pois käytöstä, jos mä vaan tässä käyttäisin niin sanotusti striimi aikana mainoksille, eli mä laittaisin, voisin yhä yhtä hyvin laittaa mainostauon nopeasti sillä väliin, aina vaikka kun mä käyn vessassa, ja sehän ei tietenkään esimerkiksi subeihin koske tai mitään. Kuka tuli siihen? Who is there? Mai! No mikä? Maikkeli.
meiltä. Möö ja mussukka. Moi. Onko siinä ihan kuule kiva? Sä just kävit hauskuttaa vähän raksuja samalla, kun mä kävin vessassa, niin. Piti vähän syödä jotain, niinkö? Ja siihen istä. Sulla on karvoja naamassa, kun sut lähtee karvaa kulle nuppu. Sut lähtee niin paljon karvaa. Ken pölähtää. Sä vähät kevät turkkiin selkeästi. Just subscribe forehead, niin. No, hyvä subietus, ettei tosiaan tarvii mainoksia katella missään välissä, mutta sitten tietenkin mainosta, tai noin tauot tulee ole tylsiä, kun ei pyöri mainoksia. Aha, tulit sä takaisin siihen? Et ollut kauaa siinä. Vittu, hätäili. Hyvä, kun tuo katkaisee myös sit sen ketjun, mahdollisen ketjun, että keräile näitä nappaa useampi kala putkeen ilman, että ne pääsee karkuun, niin saat maileja. Aha, selvä. En tiedä, että noitakin voi napata ennen kuin pelasi äsken. No siis, niin, niitä voi kerätä ja niihin saa reseptejä. Isabelle taas ainakin yhden antaa sille piknik-setille, mutta sitten niitä on muitakin. Sanoko Jeiemille mitään sana rokkilinna? Sano. Kyllä sanoo, on sen verran se Rayman Legendsin kanssa tuttu. Mä oon pelannut sitä periaatteessa 3 kertaa läpi. Yhden kerran läpipeluuna ja 2 kertaa silloisen tyttöystävän tai hänen pikkusiskonsa kanssa. Itse asiassa silloin kun se julkaistiin, toi Rayman Legends julkaistiin, niin mun silloinen tyttöystävä hommasi sen suoraan Pleikka 3:lle. Kun ei ollut vielä Pleikka 4:sta tullut, niin hommas sen Pleikka 3:lle, ja sitten heti julkaisupäivänä me pelattiin se siinä viikonloppuna yhdessä lävitte. Sitten me pelattiin se toisen kerran vielä hänen, että meillä oli vielä hänen pikkusiskonsa siinä 3:ntena pelaajana, ja sitten me pelattiin se vielä sitten mä pelasin se vielä läpi peluun, niin mä oon pelannut sen niinku yhteensä 3 kertaa läpi jo, ainakin. Mä veikkaan, että se on muna. Mä tiesin, että se on muna. Kyllä mä Rokkilinnan tiedän. Mä oon pelannut varmaan 20 kertaa läpi. Mä en tiedä, sanotaan, että Rayman Legendsin pelaaminen läpi, varsinkin 100%, niin se on vähän kehnompi kuin Originsi. Originsista saa ihan semmoisen kunnon feedbackin, kun sen pelaa loppuun asti, mutta Legendsissä ei niin semmoista oikeastaan ollut, kun se veti ihan 100%. Kun sitä saa, kun käytännössä, sä saat siitä hahmon, kun sä vedät sen 100% läpi, sen tarina. Niin kun keräät kaikki elektronit ja näin, tai kun teensit ja näin, sä saat siitä hahmon, kun sä oot jo pelannut sen pelin läpi. Sulla ei ole mitään muuta tekemistä siinä pelissä, ja sä saat siihen hahmon, jolla sä voit pelata sitä peliä taas lisää. Mut kun sä oot jo pelannut sen läpi, niin mitä vitun järkeä siinä on enää siinä vaiheessa, kun sä oot pelannut sen pelin vittu läpi. Sen takia mä päätin itsekin nyt sitten, että kun mä sen replay-projektissa tuun pelaan läpi, sitten kun se jossakin vaiheessa äänestää, niin mä pelaan vaan sen niin sanotun tarinan, sit mä en tuu pelaamaan sitä 100% läpi, koska siinä ei oo mitään järkeä. Mä en tuu vetää niitä Invader-tasoja, eli niinku niitä tasoja, mihin niinku on NS hyökätty niinku variaatioversioihin niistä kentistä, ja mä en tuu niitä pelaamaan, koska se on aivan ajan hukkaa niinku käytännössä läpipelun kannalta. Jaha, ette vielä oikein pikkusiskon kanssa 3 kimppaan, no hyhtyy. Sweet home Alabama, aion tulla mielessä heti. Olishan sen pitänyt arvata, että Jonttu on heti sillä mielellä liikenteessä, niin ei vaan. Jonttu tuu kivasti elämään näihin keskusteluihin näillä kimppaleikeillä. Mitä? Nyt menee kovaksi nämä kimppajutut. $100. I don't know elämästä. I don't know. Ai että.
mä oikeesti ihan niinku aikuisten oikeesti mulla on pakko niinku nyt näin niinku mukaan aikuisena. Niin mulla on, mä en voi muuta kuin vaan ihmetellä, että mitä joidenkin ihmisten pääs ihan oikeesti liikkuu, kun ne niinku just tolleet, ne tulee tolleet Twitch-chattiin, että ne tulee niinku oikeesti, ne tulee isottelemaan. Ne luulee olevansa jotain kuumaa kavaa. Mä en tiedä mikä siinä niinku oikeesti on. Mikä se logiikka siinä loppupäässä on? Niin nykyi ihmettelee. Ei. Mut se on tota... Se on tosi aina niinku... Ketä muistaa Pekka Kokkosen Lego Batman The Video Game? Se oli kova. Ne on niitä kuuluisia fuckboita. Niin on niitä fuckboita! Niiden täytyy sille mahdolliselle teinipillulle todistaa, että ne on kovia jätkiä. Mut niinku... Mä en tiedä, hakkaaks niiden vanhemmat niitä kotona tai jotain? Mulla meni verkkokin paskana. Niinku, et hakkaaks niiden vaan... Niinku... Onks vielä kaikki hyvin kotona? Semmonen niinku ihan niinku rehellisesti aina niinku kysyttävä niinku itseltäänkin. Onko niillä kaikki hyvin kotona? Tai niinku, onko niillä edes kotia? Se on vaan niinku niin ihmeellistä, että niinku pitää niinku oikeesti väen vängellä yrittää lähteä niinku yrittää lähteä pahoittamaan toisten niinku muiden niinku toisten ihmisten mieltä lähteä niinku pahoittamaan. Tai niinku edelleen yrittää pahoittaa toisten ihmisten päivä. Niinku mikä siinä on? Totta kai se niinku on erikseen ihmisillä on uhmaajat ja murrasia, että nää täytyy olla isoja kova jätkä ja näin, mut niinku jos haluaa olla isoja kova jätkä, niin menee töihin. Ja niinku hankkii itelleen tutkinnon, menee töihin, näyttää maailmalle, että vittu mä pystyn tekemään asioita itse. Pystyn huolehtimaan itsestäni. Niinku Ei sillä lailla osoita yhtään niinku minkäännäköistä isonpojan tota merkkejä sillä, että on vaan silleen niinku isottelee muille, kun ei ole mitään varaa isotella. Ennemmin vaan suosiolla lähtis tota ennemmin minä siis henkilökohtaisesti minä lähtisin sillä linjalla ennemmin, että mä todistasin muille, että mä oon iso poika sillä lailla, että iso ihminen sillä lailla, että mä teen isoja ihmisten asioita. Kuin että mä isottelen muille, että mä oon iso poika. Se on se meidän tuota fuckboy, niin se on jo 15, että se on iso poika. Joo, mutta se käyttäytyy kun se olisi vieläkin vittu 10. Sori, teidän fuckboy. Teidän 15-vuotias fuckboy käyttäytyy enemmänkin kuin 9-10-vuotias, että se ei todellakaan ole mikään iso poika vielä. Mikäs mun piti nyt tehdä? Verkko. Kokkö. Sekö mulla puuttu? Joo. Eli mä tarvin keppeä ja rautaa. Keppeä ja rautaa. I don't know, mun vanhemmat vaihaa ja hakkaa mua, mut siltikään en oo noin vammanen. Toisaalta mä oon vielä vammasta. Et se ei oo tuon vammanen. Enkä mä nyt suostu ihan uskomaan, että sun vanhemmat vihaa ja hakkaa sua. Ja mä tiedän, no... Mä oisin huolestunut, jos se ois jos se menee vielä noin, että... Jonttua nolla biidadaan lol. Miks mä sanoin lol? Ei siinä oo mitään hauskaa. Siinä tässä on horrible thing to say. Se on kyllä jännä, en tiedä. Tällainen niinku turha aikainen isottelu, ei sillä mitään voita. Sillä vaan niinku, oikeesti sillä vaan osoittaa miten niinku... Suoraan sanoen niinku... Miten niinku semmonen niinku oikeesti vielä niinku lapsi vielä osoittaa. Niinku osoittaa vielä ihan niinku oikein moninkertaisesti, että miten pentu loppujen lopuksi on vielä sillä, kun niinku yrittää isotella itseään isommille. Ilman mitään. Millä backupalta sitä niinku miettii sitä esimerkiksi, kun noin niinku just tässä on seuraava pointti, että se helppohan se on sieltä justiin niinku aina, niinku mäkin totean, että se on helppo huuella sieltä jostain niinku käyttäjänimen takaa ilman, että uskaltaa omaa naamansa silleen, että mä sen tää uskallan täällä, varsinkin nykyään, niin striimeissäkin käyttää tätä facecamia, että mä sen tää uskallan näyttää mun naamanikin. Että tota sä tuut sieltä huutelemaan ja vittuilemaan, niinku huutelemaan ja isottelemaan nimimiehenkin takkaa, että mä uskallan vaan väittää, että ei ois pokkaa tulla sanomaan suoraan päin naamaa samoja asioita kuin mitä niinku muuten sanoo, niin tota... Että kannattaa niinku silläkin kantilla miettiä, että niinku miten sitä omaa kypsymättömyyttä nyt niinku osoittaa sitten. Musta ei tuu 15-vuotiaana fuckboyta.
Mä meinasin heittää tosi röyhkeen vitsin toho. Mut sit mä ajattelin, että ehkä mä en ku tota... Luukilla ei oo ihan fine kaveri. Ei, Luukilla ei sä oot ihan fine. En mä halu härnätä sua. En mä halu sanoa rumasti. Sä oot kuitenkin meidän vakkareita. Sä oot jo niinku... Sä oot melkein kuin meidän perhe. Sä oot melkein kuin osa perhettä jo käytännössä nyt, kun sä oot täällä meillä ollut niin pitkään. Osa, niinku täällä osana meidän sateessa ja näin. Niin sä oot jo melkein, sä oot melkein kuin perhettä. Niin sovitte, ei vit kiusata toista. Vähän voi aina vittuilla välillä perheenjäsenille, mutta niinku... Niinku säädyllinen raja on niissäkin piettävä. Miten sun isoäidille kävi? Allu DP, tilannehan on nyt se, että tota lääkäri oli käynyt. Niin itse asiassa tää on... Tää, mä en ollutkaan... Tai striimi ei ollutkaan päällä, kun mä näitä juttuja tuli käytyy lävitte nyt, kun tota... Tosiaan isoäitiä niinku isoäidin tilanne on kriittinen, eli se todennäköisesti... Niin mene niin kuin aika ompian käsillä, niin tota, oli lääkäri käynyt ja sanonut kuulemma, että ihme jos selviää viikonlopun yli. Että niin kriittinen tilanne tällä hetkellä. Että mun äiti on nyt ollut, tota, äitini oli siskonsa kanssa mennyt nyt niin kuin lapsuuden kotiinsa tota, yöksi. Koska sieltä on vissiin, niin sieltä on varmaan vähän lyhyempi matka sinne hoitokotiin kuin tota, täältä Jyväskylästä, missä mä siis asun. Niin tota, sen takia, tota, se on siis toisella paikkakunnalla se hoitokotikin. Mutta tota, että menevät vissiin sinne nyt, niin kuin, että nyt on se saattoaika, että nyt lähinnä odotellaan sitä. Ja niin kuin isoisälle on monta kertaa nyt selitetty, kun hänellä on vähän tuo... Isoisälläkin on muistisairaus, niin isoisälle on selitetty monta kertaa, että minkä takia, mikä on nyt tilanne ja minkä takia se on ja näin poispäin. Niin on nyt niinku ymmärtänyt, mutta tota, niin. Tilanne on nyt se, että tota, nyt ei, mä tiedän, mä tässä vaiheessa voi, ei, mä en luule ihan lähtisi itse sanomaan, että voimia isoäiden. Nyt lähinnä sama, mitä mun äiti sanoi mulle, että nyt toivotaan vaan enkeleitä matkalla. Minä toivon kaikki yliluonnolliset voimat. Kaikki rajan tuonpuoliset voimat nyt sitten turvallisesti saattamaan isoäitiä eteenpäin. Et se on tota, se on todennäköisesti, tässä voi olla jopa, että se voi olla jopa perkele samaan, vaikka seuraavan 10 minuutin sisällä voi tulla viesti, että isoäiti on nyt nukkunut pois. Tai niin, nukkunut, niin kuin lähtenyt eteenpäin meidän olemassaolomme tällä alueella. Että niinku... Mut se on edelleen, se on ollut elämän luonnollista kiertokulkua. Sille ei voi mitään tehdä tässä vaiheessa. Nyt tällä hetkellä voi vaan toivoa, että se olisi se lähtö semmonen suht kohta rauhallinen ja semmonen niin kuin, et kun en mä täältä käsin voi asialle mitään tehdä. Mä olin päättänyt sen, että mä en tota lähde sinne mukaan saattohoitoon, koska tota mä en välttämättä tosiaan niin kuin eilenkin puhuttiin sitä, että mä en pysty sitä vaan handlaamaan tällä hetkellä. Että se ei enää olisi niinku semmonen, että mulla menisi mahdollisesti ihan fokus. Ja näin. Mutta eiköhän se oo tota... Eiköhän se oo silleen, nyt viikonloppu menee tälleen vähän odottaen nyt. Että mä nyt lähinnä ootan itekin niitä uutisia, että no nyt se sitten tapahtuu. Niin kun en mä, ei sille voi tässä vaiheessa enää yhtään mitään, niin se on nyt sitten tota... Se on vähän nyt niin kuin ennemminkin sitä, että oikeasti vaan on odotettava, että sieltä se uutinen tulee ja sitten se on siinä. Sitten seuraava semmoinen niin kuin niin sanottu mietinnän aihe on sitten niin kuin kaikki tulee ne hautajaisjärjestelyt. Mun ei toivon mukaan tarvitse siihen lähteä päätä rassaamaan muuta kuin, että mä tiedän, että mikä päivä se on, että mä voin lähteä sinne. Sitten niin kuin sinnekin sitten hautajaisiin mukaan ja näin. Että tuleeko niistä mitenkin iso, miten iso eventti sitten. 5 kun voitin lautapelissä, niin laitoin We are the champions. Ja lähdin omaan huoneeseen katsoa JM. Tämähän se on. Mut niin, ja silleen niinku... Mä nyt silleen oli tosiaan päättänyt, että mä en halua... En halunnut olla siinä sit silleen niinku nyt enää tossa loppu, niinku saattohoidossakaan enää olla mukana, että olin silleen vähän röyhkeä nyt siinänsä. Mutta kun haluaa pitää sen silleen niinku, että nyt on jäänyt silleen kuitenkin vielä suht hyvät muistot nyt isoäidistä, että mä en
ehkä se on, että mä en halua nähdä niinku häntä, hänen niinku niitä viimeisiä heikkoja hetkiä, kun hän ei välttämättä, hän on vuoteen omana eikä tunnista enää kettää ja näin poispäin, niin. Ja odotellaan vaan niinku nyt sitten, niin ehkä se ei oo se semmonen minun juttu. Sitten kuuntelin vielä, kun vanhemmat puhuivat, niin ne naureskeli siellä. On hyvä huumorintaju ainakin. Tietää ainakin, mistä tämä on huumorintajunsa perinyt. Noniin. Tulee Fisu. Ja Juhkukin tuli muuten chattiin. Hellois Juhku, mitä Juhkulle? Tässä myö tota... Lähinnä nyt mä vaan... En mä siis, mulla ei oo nyt mitään varsinaista tavoitetta tässä. Mä vaan nyt vaan... kiertänä tällä, että silloin mä vähän yritän kerätä rahaa, että mä saan vähän maksettua pois tota mun sitä niinku porrasjuttua. Porrasjuttuja meinasin, että rakentelen. Saisin siihen varat pian kasaan, mutta tota katsotaan, se saattaa jäädä, että se on myöhemmin vasta. Mulla on paljon respektiä mun isovanhemmille, etenkin mun molemmille ukeille. Molemmat olivat jatkosodassa mukana. Mun isän isä taisi olla... Oliko se nimenomaan jossain ihan oikeasti sodassa mukana, ja hänellähän oli, hän oli saanut ihan Mannerheimin ristin ja kaikki. Että oliko nimenomaan jatkosota, missä oli ollut mukana. Päätövei, mitä olet Valorantista mieltä? Aiotko testaa vai jättää välistä? Mua ei ole Valorantti missään vaiheessa oikeasti kiinnostanut. Se ei tuu kaatamaan Overwatchia eikä CSGOta, mutta niin kuin mä mietin sen lähinnä niin, niin kuin mitä esimerkiksi Vipan chatissa puhuttiin. Yksi päivä, että nyt Valorantin julkaisussa on ehkä se hyvä puoli, tai tulemissa on se hyvä puoli, että kaikki toksiset CSK ja OV-pelaajat siirtyy ainakin hetkeksi aikaa sinne pelaamaan. Että ne lähtee niinku oikeasti, se on niin selkeästi niille, että vielä loli-pelaajat. Toksiset loli, CS ja OV-pelaajat, niin kaikki semmoista, ne lähtee sinne Valoranttiin, koska ne luulee, että... Ne on niin kuumaa kamaa, että ne vittu Valorantissa niitä varmaan pidetään jumalina sitten myöhemmin näin. Mut mä todennäköisesti tuun ite jättää sen välistä. Saapas. Vittu kerrankin, ihanaa saapas, viimeinkin jotain muuta kuin vittu munia. Mut joo, en mä tota... Mä jätän aivan varmasti Valorantin välistä, se on selkeästi semmonen, se ei oo mun juttu. Ei oo minun juttu, niin mä jätän sen ihan suosiollakin välistä. Rip Omar. Mä en... Jostain syystä mä en oo Omareista ikinä ite tykännyt. Ne on vähän semmosia toffeita, että mä en niistä ite paljon perusta. Voinko yrittää tulla sun saarelle? Sun pitäis olla lisät... Mun pitäis lisät... Siinä on se just, että pitäis ensin... Tai no ei kun nytkään se... Mikähän se on se Dodo Code, millä ihmiset voi tulla? Sitä voisi joskus yrittää. Mun ei tarvitsisi addata aina tyyppejä kaveriksi, kun mä voisin vaan laittaa Dodo Codein näkyviin ja sillä mennä. Mä kuulin... Toi Stylossa teki nyt vissiin videon muun muassa niistä visuaali... Niinku tota... Noista unlockableista, eli käytännössä mikä on niinku OV:ssäkin on skinit ja näin, niin ne ottaa siinä vissiin enemmän semmoisen CSGO-tyyppisen suunnan, eli se on enemmän semmonen, se tulisi olla enemmän sellainen tota, CS-tyyppinen, eli siinä aseet saa skinejä, et ei niinkään ne hahmot välttämättä, mikä on ihan fine, I guess, siis niinku, että mä... Tiiä, mutta mua ei kiinnosta Valorantti niin paljon, että mä tulisin siihen koskemaan. Niinku... Kyllä mua silleen aluksi, kun siitä oli puhetta, siinä oli semmoista, että siihen sai hakea vapaasti vaikka suljettuun petaan mukaan, ja, tai niinku, tehdä videoita siitä tai jotain, niin mä olin silleen, että no... Joo, aina voi tolleen niinku kokeilla ja näin, mutta ei kun ne, mua ei edes mihinkään programmiin valittukaan, niin mä ajattelin, no joo. Ei silloin niin väli, jos mä nyt sen missaan sitten. Kun se on niin, vaikuttaa, se näyttääkin vielä niinku oikeasti jopa ihan se näyttää tylsältä mulle. Mä en tykkää siitä, miltä se näyttää, mutta se näyttää oikeasti tylsältä. Et mä en tota... Näyttää Palantis 2.0, jos on vähemmän heroja. No toi on ehkä se kanssa yksi syy, miksi mä en siihen, siitä mua ei se niin kiinnosta. Se tuntuu niin semmoselta... Se on vähän niinku CSGO ja... Se on niinku CSGO ja joku Paladinssi sai lapsi...
oli, sai lapsen ja ne oli sisaruksia. Tai niinku jos Paladins ja CSK olisi sisaruksia, ne olisi saanut lapsen. Suomalaiset ihmiset tykkää eri peleistä. Joo, niinku, että just mua ei houkuttele Valorantti yhtään. Mä en... Kun mä oon muutenkin siis niinku edelleen mun... Mä oon semmonen ihme, että siis mua... Ei, mä en oo... Vaan mä oon lapsesta lähtien en oo... Tai lapsesta lähtien on ollut se, että mulla ei niin paljon ole noin first person shooterit kiinnostaa, että joku Overwatch on niinku... Overwatch ja Borderlands on sellaisia, mistä mä tykkään. Mut niinku just, että en mä oo tota... Mä en ite tota... En mä silleen niinku... Että OV on vaan tähän mennessä se on vaan tulee olemaan ainoa kilpailullinen first person shooteri, mihin mä upotan enemmän aikaa kuin mihinkään tämmösiä. Ei mua CS, että mua ei kiinnosta hevon paskaakaan, eikä tosiaan toi Valoranttikaan paljon yhtään innosta ja näin. Niin. Jos rajajut pitää lupauksen, niin servut on tuplasti paremmat, muuten tekniseltä puolelta parempi kuin mikä FPS-peli so far, mutta se grafiikka on aika kehno. Joo, no, se on aika jännä, että niinku ne, no okei, ne tekee sinänsä ihan fiksusti, että ne ottaa sieltä pois, millä ei ole oikeasti niin paljon väliä, eli graafisesta puolesta, että ne päivittää sillä sitten niinku, että se toimii hyvin. Oi vitsi, me opittiin itkemään. Jee! Yeah, mä opin itkemään! Opin viimeinkin näyttämään tunteeni. Mou lyö sua, vau, opit itkemään, no tää. Itse oli enemmän flexpelä ja Paladinsissa siis jopa timantin sai rankiksi. Joo, moi Paladinssikaan, vaikka se on free to play, niin ei mua sekään, koska mä ajattelin niinku moni muu, että se on vaan OV-klooni. Eikä mä ikinä oo koskenut siihen. Että tuota... Mut mä tykkään, mulle silleen niinku, OV on nyt se, mihin mä on halunnut keskittää enemmän aikaa. Ja sit just, että mä pelaan semmosia pelejä, josta mulla tulee silleen niinku, että mä haluan, että niistä tulee jonkun verran jopa hyvä fiilis, jotka mua kiinnostaa. Et sen takia sit, niinku, että jos mullekin tulee sanomaan, että ootko pelannut sitä ja niinku, että kiinnostaisiko, että voisitko pelata sitä. Niin mulla on vähän semmonen, mä otan semmosen vähän, sanotaan, pummiasenteen siinäkin, että jos joku tulee kysyä, että voitko pelata vaikka tätä peliä, joka maksaa nyt julkaisussa 60€ tai jotain, niin sit mä oon silleen, että no hei, onko sä valmis antaa mulle rahaa siihen? Yleensä aika moni Jonne perääntyy heti ensimmäisenä siinä vaiheessa, kun mä sanoin, että niin, että mä voin sitä pelata, mutta mä en siihen kyllä itse rupea rahojani laittamaan, että se on sitten tultava jonkun muun pussista. Mut sitten esimerkiksi mä oon siitä tosi mä oon onnellinen ja kiitollinen edelleen sille ihmiselle, joka musta oli joskus vinkannut Fintendolle, että mä olin Disgaea-fani. Että mä pääsin sen kautta, he antoi mulle sen Disgaea 1 Completein arviointikoodin ilmaiseksi, että mä pääsin tein siitä arvostelma. Ja sen myötä mä oon sitten Fintendon kanssa tehnyt silleen semi-aktiivisesti yhteistyötä, että ne on laittanut mulle noita Nintendo Switch-koodeja, niinku pelejä. Mä oon saanut niinku täyshintaisiin peleihin arvostelukoodeja ja sit mä oon tehnyt niistä arvostelmat. Niistä peleistä. Ja no, sit mä oon yleensä, nyt mulla on ollut se, että mä oon maksanut, tai mä oon niinku ottanut niinku nykyään, mulla on se, että mä niinku värvään noita taiteilijoita, tekee noita pikkukuvia ja tollasia joihinkin videoihin ja setteihin. Niin mulla on monesti käynyt se, että mä oon maksanut melkeinpä sen pelin hinnan sitten niinku sillä, että mä oon tilaustyönä teetättänyt niinku pikkukuvagrafiikkaa siihen videota varten. Vaikka mä en todennäköisesti esimerkiksi YouTuben näyttökertojen kautta saa niinku niistä videoista yhtään rahaa niinku kattamaan edes niitäkään kuluja. Mut se ei haittaa. Mä saan tukea ihmisiä, joiden käden jälkeen mä arvostan ja ne saa auttaa mua tekemään sisältöä, johon mä voin olla tyytyväinen. Pitää olla niin tää on sitten, että pitää olla rahamiehi, jos mut haluaa nähdä pelaamassa sitä sun suosikkipeliä käytännössä. Pelaan silloin tällöin siihen, kun crossplay, niin Fastiksen kanssa kiva pelata, kunnes top plate poistettiin. Play of the gameit, lol.
Toisaalta pitäisi keksiä joku uusi peli, johon kesti. Ei OV jaksa kovin kauan. No, otetaan sitä OV2, että miten paljon se tulee. Tai se kattaakohan, niin vähän toivoisin, että OV2 se kattaa siis jonkun verran pakkaa. Niin kuin sen lisäksi, että siihen tulee se PvE. No siihen tulee se uusi mappityyppi. Muun muassa. Mistä mä, niinku se push. Mä sitä oikeesti, mä oon jopa on iloinen, että ne siinä, ne ei, ne aikoo nyt, siis nythän tuli se fakta, että Ekho on viimeinen Overwatch 1:een tuleva hahmo. Uusia hahmoja ei tule enää ensimmäisessä Overwatchissa, mutta vastapainona Overwatch 2:n julkaisussa on, julkaisuun aiotaan tuua vähintään joku pari kolme heroa. Ja ne ei tule ole tepsejä, ne tulee ole tankkeja ja supportteja. Ja ne tosiaan tulee sitten OV2 julkaisun aikana kans vitsi, sitten nehän tulee kans sitten ykköseenkin, koska ne haluu pitää sen saman PvP-klientia näin. Ja mäkin tosiaan mä otan sitä PvE:tä. Ja mä mietin just, että kyllä mä tuun todennäköisesti sitten sitä PvE:tä striimaamaan, mä sitten yritän saada siihen porukkaa mukaan, että sitten pelataan jotain joidenkin chattäjien, tai sitten mä pelaan tiimin tai katsojien kanssa niin silleen yleisesti, että sitten niin kuin, että aina sen mukaan minkälainen porukka on ja missä vaiheessa peliä ne on, että ei tule heille mitään spoilereita jostain tapahtumista tai jotain, mutta sitten sitä kyllä striimaan jonkun aikaa, vaikka näytti se ei jaksaskaan. Koska se ei haittaa niin paljon PvE:ssä. PvP:ssä se haittaa, mutta PvE:ssä se ei niin haittaa. OV2 on tota semmonen kyllä niinku minkä mäkin, mihin mä kyllä sitten tuun oikeesti laittamaan. Tää on kun sitten just että se on vaan käytännössä päivitys ensimmäiseen sitten, niin sille ei oo niin väli. No missä vitussa se ilmapallo on? Tuolla aste. OV2, eikö se on jotain kehunut, että OV2 tulee painottaa enemmän loreen kuin OV, niinku OKOV. Se on se tarkoituskin. Sehän on siis käytännössähän tuo, niin kuin tuo OV2 on käytännössä vain tarinalisäri alkuperäiseen Overwatchiin, mikä on mun mielestä aivan fine. Mä oon niin kuin, kun kaikki haluaa sitä lorea, niin totta kai me vittu sitten ollaan se, että okei, hienoa, me saadaan lorea. Koska siis sitä me on, ihmiset on toivonut vuosia, että me saadaan kunnollista OV-lorea. Niin kuin, kun sitä on lähinnä nyt vaan lähinnä tiisaatuja tälleen. Niinku tiettyjä kohtia Overwatchin historiasta ja tarinasta. Niinku että miten Overwatch niinku esimerkiksi palaa yhteen ja näin. Niin totta kai nyt OV2 aiotaan pitää siihen sitten. Että se keskittyy enemmän niihin lore-juttuihin ja enemmän semmoseen niinku single player kokemukseen sitten. Että se, tai co-op pelailukokemukseen kuin PvP:hen. Käytännössä viimeiset 2-3 vuotta, tai viimeiset 3-4 vuotta Overwatchista niin on niinku piltaa pannut siihen. Elikkä niinku rakentanut tohon PvE:hen, mikä on aivan mun mielestä ihan fiksu tapa sinänsä. Luodaan solid PvP ennen kuin suunnitellaan PvE. Monien pelien pitäisi, tai mä jos mikäli toi toimii, niin toivon sitten, että tulevaisuudessa PvP-pelit tulee tekemään samanlaista routea. Eli ne ensin ne suunnittelee kunnolla sen PvP, että se on miellyttävä pelata, ja sitten ne rupeaa tekemään siihen ympärille sitä PvE:tä. Ei tiedä varmasti, mutta jotkut kehuu, että OV2 tulee olemaan. Minähän siis tein aikanaan videon siitä, kun se julkistettiin, että mitä huhuja siitä on lähtenyt liikkeelle ja tällaisia. Ei. OV2 ei, kun sitä kerran kehitetään niin vitun kovalla tahilla, niin se on vähän counterproductive, jos ne pistää se ilmaiseksi. Mun mielestä enemmän tapahtuu niin, että OV2 tulee silleen, että OV1 tulee semmonen niin kuin OV1 omistajat voivat päivittää kakkoseen niin kuin jollain erittäin pienellä summalla joku upgrade. Vähän niin kuin vaikka Street Fighterissa on se, että sä voit upgradeata niin kuin siihen Champion Editioniin muutamalla eurolla, jos sulla on se alkuperäinen peli, niin kuin se pohjapeli, niin OV2 se olisi sama, että sä voit päivittää OV2 jollain pienellä summalla, ja sä saat jotain, niin kuin sulla kuitenkin siirtyy kaikki sun unlockatut jutut sinne OV2, ja se PvP pidetään sekä ykkösessä että kakkosessa samalla alustalla, eli OV1 tulee sit kaikki myös visuaalipäivitykset, hahmopäivitykset, mappipäivitykset, mutta kaikki tarinajuttu tulee vaan sit siihen kakkoseen kautta tää lore-juttu. Et käytännössä OV2 on vaan tarinapaketti. Siis niinku Street Fighter 5:seenkin tuli, et siihenhän tuli DLC:nä se tarinamoodi, story mode.
Se tuli DLC:nä. Niin mä kuvittelin, että se on ihan samanlainen tässä OV2 tapauksessa. Niin tulee se on niinku Story Mode DLC, missä on PvP tai PvE painotuksena. Mut sit se on samalla myös niinku eräänlainen hahmopaketti, kun julkaisussa kerran meinataan tuoda niinku useampi hahmo sitten niinku pelattavaksi. Et sanotaan, mut sitten jos ostaa vaikka suoraan OV2, niin sit se maksaisi niinku pakettina enemmän, jos sä ostat vaan suoraan OV2 ilman, että sulla on ollut OV1 alla. Tai ilman, että sä päivität ykköstä. Et jos sä ostat OV2, niin tavallaan sisältää ykkösen ja kakkosen jutut samassa paketissa, niin se olisi sitten niinku semmonen niinku täyshintainen peli käytännössä. Mut sit jos sulla on jo OV1, niin sä et OV2 päivittämistä joudu muut kuin muutaman euron maksaa, koska tottakai devien pitää edelleen se palkka saada siitä, että ne on vittu tehnyt sen tarinamoodin siihen. Ei se ole järkevää tehdä ilmatteeksi sitä. Se ei ole missään vaiheessa niinku, miksi tehdä tarinamoodi peliin, joka muutenkin on ihan rökäle halpa nykyään, ilmaiseksi? Totta kai siitä pitää siitä työstä saada se rahaa, ei sitä lootboxeilla ei sitä lootboxeilla, varsinkin kun niidenkin maine on mitä on, niin ei sitä lootboxeilla ja kosmetiikalla, niinku ostettavalla kosmetiikalla, niin ei niillä mitään noita työntekijöiden laskuja makseta. Että tässä vaiheessa mut joo, hei Lurleille hyvää illanjatkoa, mutta mä sanoisin tosiaan, että tässä vaiheessa on ihan turha mitään ylimääräisiä spekulointeja tähän niin kauan, kun devit itse ei vahvista yhtään mitään. Jeff Kaplan on itse haastattelussa sanonut, että Echo on viimeinen OV-hahmo ykköseen, että nyt he käyttää eksperimentalia ja PTR:ää nyt niin kuin balanssointihommia näihin ja uusien juttujen kokeilemiseen, mutta heillä on nyt sit se täystyö siinä kakkosen tekemisessä. Elikkä se tiimi keskittyy lähes täyspainoisesti OV2 työn eteenpäin saattamiseen ja mahdollisesti viimeistelemiseen. Että sitten me saadaan se peli joko ennen tämän vuoden loppua, joskus syksyllä alkutalvesta, tai sitten me saadaan se ensi vuoden puolella varmaan ennen OV. Mä uskallan väittää, että viimeistään tää on tämmönen mun veikkaus, että Overwatch 2 julkaistaan aivan viimeistään Overwatch 1 5-vuotisjuhlien aikaa. Koska sit se olisi semmonen sopiva rako periaatteessa. Mitä jos ostaa OV1 ja sit siihen päivittää OV2? Kuhmu, mä näkisin se just silleen, että siinä olisi, että jos sä ostat OV1 ennen kuin edes OV2 voi pre-orderaa tai mitään, niin sit sulla olisi se, että sä vaan päivität OV2 niin kuin sillä mahdollisesti pienellä summalla, minkä ne sitten vaatii siinä välissä. Tää on niinku mun mielipide. Milloinkohan se tulee, että nää OV-eventit loppu? Musta tuntuu, että sitten ne nää eventit, elikkä nää challenge-viikot ja nämä niinku kausi-eventit, niin mun mielestä ne tulee vielä jatkumaan ja ne tulee olemaan varmaan, mulla on semmonen fiilis, että ne tulee olemaan edelleen yhtenäiset OV2 ja 1 välillä, että ne ei tuu niitä lopettamaan, niitä seasonal-eventtejä, koska ne tuo kuitenkin kans aika paljon rahaa just nimenomaan lootboxien ja näiden kautta. Niin mulla on semmoinen fiilis, että ne ei tule päättymään, mutta vähän semmoinen toive mulla olisi, että ne vähän muuttas niitä, että ne tekis vähän, noi challenget on ehkä hyvä muutos, tai niinku tämmönen, mikä mun mielestä se on hyvä, että meillä on ne challenget, koska ne tuo kivasti just semmoista, että niinku seasonal eventtien välissä ne tuo just semmoista, niinku ne tuo sitä niinku syytä tulla pelaamaan sitä niinku kosmetiikan takia, eikä vaan silleen, että nää voi yhtä hyvin odottaa seuraavaa eventtiin tai jotain. Ennemmin pitää tommosia, että on noita challenge-viikkoja, niinku tommosia pieniä, joihin liittyy loreja tai sit ei liity. Tai sit niihin liittyy joku tietyn juhlan pitäminen, kuten Mardi Gras oli se haaste. Et Mardi Gras, niin ei sille voinut oikein omaa eventtiä laittaa, mutta sille saatiin tommonen challenge, missä on skinni, player-ikonit ja spray. Mikä on siis täysin fine. Ja sitten niinku, et katot streameja, niin saat spreitä ja näin. Mut niinku, mun mielestä se on ihan järkevä tapa. Toi on järkevä tapa niinku tällä hetkellä vielä, kun ootellaan sitä OV2, mutta... Ja ehkä se on semmonen hyvä suuntaus pitää, että 2 kuukauden välein eventti, niinku seasonal eventti, ja sitten välissä challengeja. Ja tietenkin niinku eventtien aikana niitä challengeja viikoittaisiin, millä saadaan pelaajat palaamaan siihen, että ne niinku saa ne kaikki unlockablet ja näin. Et mulla on semmonen fiilis kyllä, että kans niinku Jontulakin, että ei ne vaan noi OV, ne seasonal eventit ei tuu loppu vaan niin kauan kuin peli on hengissä. Et sit se on vaan niinku käytännössä, että jossain vaiheessa tulee se piste,
että tavallaan Overwatch 1 ja 2 ne on niinku valmiita, että niihin ei tulla enää, että Blizzard on sille, että ei me tehdä tähän enää hahmoja, ja me tehdään korkeintaan balanssipäivityksiä, ja sitten, että eventteihinkään ei tule enää mitään uutta, että sitten ne on vaan lähinnä semmosia, mitä pyöritellään, että niinku ihmiset voi, uudet ja vanhat pelaajat, niin ne voi yrittää kerätä niitä juttuja, mitä niillä on mahdollisesti jäänyt välistä. Mut se voi olla semmonen oikeesti, se voi olla niinku vuosien päästä, jos silloinkaan, koska tota, kun miettii, että Blizzard on semmosetkin pelit kuin StarCraftin ja WoWin luonut, ja niissä on nettipelaamista, ja niissäkin on yhä niinku communityt, että ne on sen verran isot communityt, että ne pystyy pitämään, niin kun WoWikin on siis ihan vitun edelleen valtava rahasampo Blizzardille, vaikka se on jo vuosia vanha vitun peli. Ne tuo siihen lisää sisältöä noilla niinku lisäosilla ja näillä ekspansioneilla, niin mä voin nähdä sen ihan silleen, niin kuin, että Overwatchikin, kun siihen vaan jaksetaan laittaa vaivaa. Devit jaksaa laittaa siihen vaivaa, ja siinä on se community, ja tuo on tuo OVL, on mitä on, mutta sekin on kuitenkin siellä taustalla. Niin musta tuntuu, että Overwatchikaan ei tule ihan hetkeen päättymään. Mutta sen mä tiedän kans, että Overwatchista pystyy sanomaan, että siis sehän on ihan, oliko se Jeffi, tai niinku, oliko ne Devit itse sanonutkin, että ne haluaa jossain vaiheessa päästä siihen kohtaan, että OV2 ja OV1 on yksi ja sama klientti, että sen takia ne myös pitää sen, ne ei jaa sitä player versus player, niinku, eli PvP-beissiä, tekemällä erilliset ympäristöt Overwatch 2 ja Overwatch 1, vaan ne pitää ne yhtenäisenä, sen PvP-ympäristön, mihin se koko vitun pelin alkuperäinen idea on jäänyt. Että ne vaan lisää kakkosen myötä, ne lisää vaan lorea ja näin. Ostitko Doomfistin Thunderskinin? Ostin, vaikka ei mulla olisi oikeasti vaan ollut varaakaan siihen. Koska tulee uusi eventti? Seuraava on todennäköisesti, no nythän on vielä menossa tää Archives. Se päättyy tässä ihan niinku, eikö se on jo päättynyt? Nevermind, mä puhun taas omia. Niin Archives on päättynyt. Niin seuraava on anniversari, ja se on nyt sitten toukokuun tienoilla alkaa anniversari, elikkä vuosijuhla. Joo, se loppui eilen se Archives, joo, näinhän se olikin. Samoin kun tuli nää uudet hero-rotatet ja näin. Joo, mä vähän pepeikoin tossa äsken. Mut seuraavaksihan tulee anniversari, ja se on nyt niinku sitten tossa toukokuussa alkaa. Ihan viimeistään ennen toukokuun puolta vielä, ennen ihan niinku sitä virallista vuosipäivää, kun OV julkaistiin. Niinku tää OV1. Jaha, onkin vapa taas paskana. Pitää hakea keppeä ja pitää hakea rautaa. No, mutta tämän päivän aikana särkyy jo 2 onkin vapaa. Sen minä olen niin laskeskellut. Mulla on 2 onkin vapaa särkynyt jo tänään pelkästään. Että tuoda. Mun mielestä Doomfistin uskini niin ei oo vertti. No siis se on taas niinku, että mä oon semmonen ihminen, että mä maksan tommosesta jutusta. Mä oon osa sitä ongelmaa. I'm part of the problem, mut mun mielestä mä hommasin sen, koska mä haluun siis. Vai mä en edes oo mikään niinku Doomfist maini tai mitään. Mä oon OT maini ja näin, mut niinku mä haluun silti niinku noin, jos se on kosmetiikkaa, kivan näköistä kosmetiikkaa, niin mä haluun sen. Tai mä hommaan sen. Yo, champ! How much? I'll bite. Mä en ollut kallis. Ota siitä. Pyjämä. Finally solid. Wow! Pummi. Vitun pummi. Mutta mä tajan tehdä nyt sit sellaisen jutun, että mä käyn myymässä kalan, mä teen uuden onkivavan, ja mä voisin melkeinpä ruveta katsoa tota striimin lopettelua, mulla on alkaa olla nälkä, että mä rupesin tekemään vähän ruokaa ja tota, alkaisin tekee vähän ruokaa ja söisi ja sitten viettäisin vähän omaa aikaa tässä illasta, niin tota semmonen on nyt sitten suunnitelma.
Et tosiaan se... Itse käytän anniversari aikana niin kauan, kunnes saa se pörkeleen Suomi-lipu. No niin, niinku se on se Summer Games, mutta niinku... Se on Summer Games player-ikoni, mutta sen saa anniversari, kun anniversari aikaa saa kaikista eventeistä, on mahdollista saada kaikista eventeistä juttuja. Niin. Se on ihan fine, se on mun mielestä tosi hyvä tuo, että... Että niin ei tarvitse tuo anniversariin niin hirveästi uusia skinejä tai mitään, kun ne voi vaan yksinkertaisesti tehdä sen, että ne avaa kaikkien muiden eventtienkin jutut siihen, ja sitten ne on vaan silleen, nonni, tässä ollaan. Miks vapaa muuten, hetkinen? Tarttiko siihen keppiä nimenomaan? Joo, ja sitten rautaa, niin mä saan sen päivitetyn version. Mikä on sun lempi Roadhogsikin skini? Itellä on Ice Fisherman ja Butcheri. Mun suosikki on... Mä tykkään siitä uudesta, mikä tuli nyt Arkavissin aikana, se Alf, eli Australian Liberation Fantti, se skini, ja sitten Butcheri. Tämä vaan ihmettelen, että miksi Suomen lippu tuli player-ikoniksi, vai onko se muutaman suomalaisen OVL-pelkojen toki. Se taitaa olla ihan yleisesti, kun sehän tuli siis se Suomen lippu, niin sehän tuli niinku se oli Summer, niinku noi eri maiden liput, niin ne oli Summer Games. Summer Games se ihan varten. Ja Summer Games hän perustuu niinku olympialaisiin. Summer Games perustuu olympialaisiin. Varsinkin kesäolympialaiset. Eikö siihen aika, kun Summer Games alkoi, niin oli jotkut kesäolympialaiset justiin tuli silloin. Niin. Että se oli tavallaan sitäkin promoamaan, mutta sitten siitä tuli täysin oma eventtinsä kuitenkin loppupäässä. Niin sehän oli niin kuin... Tervetuloa. Summer Games oli tehty sitä varten. Tulkaa istumaan. Että meillä oli tuo... Koska se on niinku urheilutapahtumiin perustuva, niin totta kai kaikkien maiden piti saada, jotka on ollut olympiamaita ikinä tai osallistuu olympialaisiin, niin totta kai niille kuuluu sitten se mahdollisuus, että ne voi niinku niiden maiden liput on saatavilla, niin sen takia me saatiin sitten myös se Suomen lippu. Et se ei ollut mitenkään, sillä ei ollut mitään tekemistä OVL:n tai minkään kanssa, sillä oli vaan sen kanssa tekemistä, että se perustuu olympialaisiin. Joo, nythän, joo, se on tosiaan totta, että nyt lykätään olympialaisia tämän koronan takia. Oliko se nyt ensi vuoteen lykätään ihan suoraan, mutta ei sitä tietoa, onko silloin tilanne yhtään parempi. Tässähän se on varmaan menee parikin vuotta ennen kuin tästä oikeasti tämä koko tilanne setviytyy. Nyt kun päästään tätä pahimmasta yli totta kai, niin se on sitten niin kuin pandemiasta yli, niin sitten taas jo vähän aikaa saadaan hengähtää ja sitten se saattaa puhjeta taas uudestaan ennen kuin se kokonaan niitetään. Ellei me sitten saada siihen sitä rokotusta järjestettyä, että se on niinku sitten niinku you know. Että se on sitten että se on tosiaan sitten se tilanne, että me päästään siitä tästä uhasta yli. Onko Summer Games vielä elokuussa? Kyllä mä uskoisin, että nämä seasonal eventit yhä jatkuu, se on fakta. Mutta se, että miten paljon niihin tulee sisältöä, niin se on nyt täysin sitten Blizzardista kiinni, että miten paljon ne viittii kautta pystyy laittamaan OV2:n kehittämisen yhteydessä kontenttiin. Lucio Balliin ei tuu mitään uutta. Tai siihen ei tuu mitään uutta moodia, siihen saattaa tulla kokeita uusi mappi tai jotain, mutta niin Lucio Balli tulee totta kai uudestaan sitten Summer Gamesin aikaan, ja ihan varmasti kans saadaan sitten Halloween eventtikin ihan normaalisti vielä. Et siihen ei vaan lisätä mitään ihmeellistä uutta. Ne saattaa tehdä samaan kuin mitä ne nyt teki Archivesissa, sitten ne lisää noita tommosia niinku challengemoja. Musta tuntuu, että siihen voi tulla siihen Junkensteinin Revengeen, niin siitä saattaa tulla jotain niinku erikoishaasteita samalla lailla kuin tuli tossa Archivesin aikana. Mut niin. Kaikki tommoset isot tapahtumat, joo, just niinku tuo mitä Jonttu sanoi, että kaikki isot tapahtumat, joissa ihmisiä kerääntyy sankoin joukoin jonnekin, niin niitä lykätään tai perutaan kaiken Suomessakin aina, että oliko se Desukoniikin on peruttu tänä vuonna. Desukoni on peruttu ja mitä näitä nyt muuta on näitä, kun halutaan varmistaa, että minimoidaan riskit kaiken näköisille taudeille. Tai sille koronatartuntaan. Minimoidaan riskit koronatartuntaan sillä, että ei kerätä paljon ihmisiä yhtä paikkaa, koska se
se viruksenkin itämisaika, tai taudin itämisaika on 2 viikkoa. Että sä voit saada tartunnan ja sua voit olla 2 viikkoa ilman minkäännäköisiä merkkejä siitä, että sulla olisi sitä tartuntaa. Ja vaikka sä et kuulu riskiryhmään, niin se tartunta voi silti tarkoittaa, se, että sulla on tartunta ja se on oireeton, niin se ei tarkoita, etteikö sä vois levittää sitä muihin liikkumalla julkisilla paikoilla ja näin. Sen takia tässä nyt ollaan tälleen varovaisin elkein liikenteessä, koska se voi levitä aivan tuntemaan, se voi levitä ihan vaan yllättäen. Sä voit saada sen, että mä voin saada sen aivan yllättäen, ihan vaan silleen, että mä käyn kaupassa, koska mä voin saada sen ihmiseltä, joka ei sitä sairasta. Mutta tietenkin se vaan pitäisi olla, että mun pitäisi niinku olla niinku kosketuksessa tai niinku niin, kosketuksessa kautta, niinku, että hänen pitäisi hönkästä minua kohti niitä bakteereja tai sitä virusta. Niinku, elikkä olla niinku lähietäisyydellä. Et senkin takia meillä puhutaan siitä turvavälistä, mikä pitää olla. Eikö se, se on metrin turvaväli pitää olla niinku muihin ihmisiin, kun liikkuu julkisilla paikoilla. Että muistakaa turvaväli. Jokkastaan Srevenkin on mun mielestä katsoin. Se on vähän kuin sitä on monta vuotta jo, jo paakutellut putkeen, niin se rupeaa käymään aika itseään toistaiseksi. Sitä vähän toivoa, että siihen tulisi jotain. Silloin se oli jännä, kun ne toi siihen niitä uusia hahmoja siihen moodiin. Että ne pidenti sitä ja sit tuli vaikeampi. Oikein. Tai vähän niinku vaikeampi. Ne pidenti sitä, niin se oli silloin kiva. Mut niinku... Nyt kun ne ei ole lisännyt siihen yli vuoteen mitään ja... niinku edes mitään erikoista, niin se on vähän Mut hei, Alludapoi, olit siinä aiemmin, kun tulit tähän heittää hostia ja tulit käymään ja näin, niin hei vaan sullekin. Mut mä mietin tosiaan, että nyt mä voisin, tässä rupeaa olemaan viimeiset 5 minuuttia. Mulla tulee kohta, kohta on 3 tuntia täynnä, ja mä tosiaan ajattelin, että mä en tänään muuta striimaa valitettavasti. Että ajattelin nyt vähän ottaa itselleni tästä illastakin aikaa. Ja näin. Niin että mun pitää tehdä itselleni ruokaa. Mulla on aivan kaameen nälkä jo aivan kohta. Mut meillä on nyt tuolla tontti varattu. Meillä on toiselle tontille jo muuttamassa joku huomenna. Että huomenna sitten varmaan taas kattelee iltapäivällä. Ehkä sitten illastakin jotain striimiä. Tänään saattaa myös tulla illasta striimiä. Jos mä vielä... ehdin kautta innostun, niin mä voin pitää jotain myöhäisillan vaikka CTR tai jotain, kun taas on viikonloppu, niin CTR on hauska kaasutella tuplamasseilla ja näin. Niin mä tosiaan meinasin, että heitellään vähän streamia pakettiin. Mä katson tästä ensimmäisenä, että onko ketä, jolle voisi heittää ne semmoset kuuluisat hostit kautta raidit täältä mun follow-listasta. Meillä on täällä Vibetsu katsojapelit. Merkurilla on Unchartedia käynnissä. Ja sit meillä löytyy Padis, mut mä en tiedä, onko Padis pistämässä jopa rimmiä kiinni tällä hetkellä. Ja tää kuulostaa hyvältä. Neuroottista Geo-Gesseria. Elikkä GeoGuessr nimistä peliä pelaa Jalmari Sheeli, niin minäpäs mietin, että mehän voidaan mennä sinne. Se voisi olla semmonen hyvä. Niin katellaan, jos ei tänään myöhemmin illasta tuu mitään, niin sitten ihan viimeistään huomenna päivällä taas. Ois striimiä todennäköisesti luvassa. Mutta nyt näin kun pistetään hommaa kiinni, niin tämmönen oli tämä päivä Korppilandiassa meidän kesken. Mä saatan vielä kans ite vielä myöhemmin illalla jotain täällä käydä katsoa, että jos vaikka löytyisi tarantella tai jotain. Mutta erityiskiitokset haluan osoittaa Johanna Heille tuosta moderoimisesta. Rune Miksu, Tamppanen, Roope05, Anolais ja Broken Lazy. Kiitoksia followeista. Erityiskiitokset teille, mutta tosiaan kiitos kuitenkin kaikille muille, jotka olitte täällä. Niin kiitoksia ja palataan seuraavalla kerralla. Se on Hellurei ja Hellät tunteet.